Hei, tervetuloa kuuntelemaan. Meillä on tämmöinen vaalipaneeli tässä käynnissä Juhon ja Teijan kanssa. Ollaan ehdolla kunnallisvaaleissa ja halutaan vähän käydä läpi tämän hetken ajankohtaisia asioita ja jutellaan tässä ja kysellään toisiltamme kivoja kysymyksiä. Niin tervetuloa. Jeps, kiitokset. Kiitos. Pitäisikö me lähteä vaikka kerralla esittelykierroksella sitten? Joo. Teija kertoo kaksi itsestä. No, mä oon Teija Marjamaa ja mä olen koulutukseltani tekstiilisuunnittelija ja olen 20 vuotta ollut yrittäjä. Nyt en ole enää yrittäjä. Teen sijaitsuhierontoja ja mainitsenko mä tämän työttömyyden tähän? Ihan, mitä se ei päällä. No niin, okei. Nyt. No, mutta mulla tuli vaan semmoinen olo, että onko sitä. No niin, nyt mä sekoitin. Niin, mä oon Teija Marjamaa ja koulutukseltani tekstiilisuunnittelija. Tällä hetkellä teen valokuvataidetta ja olen periaatteessa työtön. 20 vuotta olin yrittäjä ja mulla palomitta täyteen sitä yrittäjyyttä, mutta tiedän mitä on olla yrittäjä ja tiedän mitä on olla työtön. Eli kokemusta löytyy monelta elämän saralta. Ja nyt yritetään päästä Porvoon kunnan valtuustoon ja uusilla tuulilla ja tämä on se mun missioni nyt tällä kertaa. Ja miksi sä lähit ehdokkaaksi? No, lähinnä mua pyydettiin, kristallipuolue pyysi ja sitten mä haluan tuoda oman niin kuin energiani tähän muutokseen, että millä tavalla se muutos lähtee liikkeelle. Ja se lähtee sillä liikkeelle, että minä muutan itseäni ja ajattelutapaani ja tuon ne muille ihmisille esille. Ja tällä tavalla niin kuin vien omaa energiaani tuonne puoluepolitiikkaan, joka on aivan erilaista. Minulla ei ole mitään kokemusta siitä, mutta mä hyvin tykkään oppia asioita, että miten mä opin ne asiat siellä ja se, mitä mä tuon sinne, niin on se mun oma persoona. Ja sitä kautta niin kuin pidän näiden huonompiosasten puolta. Oli se kyse luonnosta tai eläimistä tai ihmisistä. Yes. Mä oon Maiju Kytösaho ja mä oon itse ehdolla tuolla Iitin vaalipiirissä. Ja itse oon yrittäjä myöskin ja toiminut kohta 10 vuotta yrittäjänä. 3 lasta ja perhettä ja paljon touhua ja kiireistä elämää, mutta tosi paljon kiinnostaa just noi yhteiskunnalliset asiat. Kiinnostanut aina ja oon ollut ehdolla myöskin tuossa eduskuntavaaleissa. Nyt oli aika sitten lähteä kunnallispolitiikkaan mukaan ja toivottavasti pääsen sinne samalla tavalla niin kuin Teijakin, että tuomaan ihan uusia tuulia ja ihan uudenlaista ajatusmaailmaa sinne ja näin. Ja just sinne pitämään niiden heikompia osasten puolta ja tuomaan semmoista ihan uudenlaista näkökulmaa. Uutta innovatiivista ajattelutapaa kaikkeen, niin se on mun mielestä semmoista tärkeää, uutta energiaa. Jeps, olen Juho Lyytikäinen, 2 pienen pojan isä. Hauskoja kavereita, opettaa paljon tilanteessa olemista, nauttimista elämästä. Tykkään myös seurata paljon yhteiskunnallista keskustelua monesta eri vaihtoehtoisesta lähteestä ja rakentelee sieltä sitten kivasti omia mielipiteitä. Ja mulla on muutama insinöörin tutkinto, luinnittelin ne ammatit, mutta sitten tein niitä hommia pari vuotta ja huomasin sitten, että se semmoinen länsimäinen uraorientoituminen, se ei ollut mua varten, että kumminkin elämän tarkoitus on jotakin muuta kuin vaan haalia sitä omaisuutta ja auktoriteettia, että kyllä se elämän arvot tulee jostakin ihan muualta kuin sitten siitä työn kautta. Nyt kun me ollaan tähän kristallipuolueessa kaikki tunnetaan vetoa siihen suuntaan, niin mitä tämä sitten edustaa vaikka teidän suunnassa? Kristallipuolue. Niin. No, siellä on se sydänlähtöinen ajattelu jossa asioita tehdään niin kuin kuunnellaan sitä sydäntään, ei mennä sillä järjellä että joka saattaa olla ahne tai saattaa ajatella se mieli sillä tavalla, että mun pitää saada itselleni jotakin hyvää, vaan että me ajatellaan muita ihmisiä ja se muutos lähtee minusta, miten minä ajattelen mun sydämellä.
kuinka mä kuuntelen sitä ja että mä oon oikeudenmukainen ja rehellinen ja tämmöiset arvot. Ja nämä mun mielestä pätee tuolla kristallipuolueessa, että mennään niin kuin sen heikomman puolella ja myös luontoeläimet on semmoisia, jotka ei voi pitää puoliaan, vanhukset, pienet lapset, kaikki tämmöiset, että tehdään sydämellä sitä asiaa. Samaa mieltä kyllä teidän kanssa noista kaikista asioista. Ja se, mikä oikeastaan musta niin kuin politiikassa on tärkeää, että miksi kristallipuolueen arvot on tärkeät ja miten se eroaa sitten ehkä nykyisestä, niin on just se, että tällä hetkellä se on niin ekokeskeistä johtamista. Se on just siitä rahaa ja valtaa ja itselle ja kaverille haalimista ja näin. Että ja niin kuin on nähtykin nyt tämän hetken politiikassa, että sitten just sitä tuodaan sit sydänlähtöistä ja tuodaan oikeudenmukaisuutta ja tasavertaisuutta ja puolustetaan heikompia ja se on täysin mahdollista saavuttaa, mutta se lähtee just siitä, että me muutetaan se ja jokainen päättäjä lähtee muuttaa sitä itse, niin siitä se lähtee. Siitä, mistä mä tykkään kanssa tästä meiningistä tosi paljon, on, että ei lähdetä hirveästi syyttämään, että mitä muut on tehnyt, vaan silleen, otetaan ne silleen, että okei, näin on tapahtunut silleen, että okei. Tilanteet on johtanut siihen, mitä nyt näin on, ja ihmiset on niin ihan ymmärrettävistä syistä käyttäytynyt, miten ne on käyttäytynyt. Mutta nyt on kuitenkin pakko tehdä se muutos, ja se muutos ei lähde silleen helpoiten, että me aletaan syyttämään toisia, vaan ymmärretään, annetaan anteeksi, ja sitten lähdetään selkeästi niin rakentamaan sellaista toimivaa yhteiskuntaa. Katsotaan monipuolisesti noita tilanteita, ja otetaan kaikki mahdolliset niin ihmiset mukaan siihen just niin anteeksi annon kautta, ja silleen, että kootaan porukka kasaan takaisin. No, en tiedä, onko tämä koskaan ollut semmoinen niin tosi yhteisöllinen maailma, mutta nyt on kumminkin kaikki edellytykset siihen. Aivan. Eikö idea ole kuitenkin se, että me lähdettäisiin viemään nyt sitä päätöksentekoa takaisin sinne ihmisille? Kyllä, kyllä. Et ei enää niin, että meillä on muutama ihminen ja vielä pahimmassa tapauksessa siellä, vaan niin kuin tahot sitten heidän takana valmistelemassa asioita ja niin, että on tämä hyvä veliverkosto, niin, että saataisiin semmoinen purettua, että kaikki oltaisiin samalla viivalla. Aivan. Musta se on yksi tärkeää, että me tuodaan sitä ajatusta suorasta demokratiasta, että enemmän sitä päätöksentekoa sinne tai sitä päätösvaltaa sinne ihmisille ja kansalle ja niistä, ketkä oikeasti niistä omista asioistaan tietää kaikista parhaiten. Miten tämä suomalaisen politiikan tila sitten teidän mielestä? Miten tämä toimii, tämä politiikka Suomessa? No kyllä sitä ainakin uutisia vähän huvittuneena katsoo, että kenestä tulee taas, niin kuin, että kuka on mählännyt mitäkin siellä Sipilän jutut ja kaikki tämmöiset, mitä nyt viime aikoina on ollut esillä, että sitä vähän mennään niin sen oman edun kautta ja että se ei ole läpinäkyvää se politiikan teko. Sen pitäisi olla läpinäkyvää. Kyllä. Joo, aika rikki on mun mielestä kans suomalainen politiikka tällä hetkellä. Toisaalta siinä on myöskin sit se hyvä puoli, että se alkaa nyt olemaan kyllä sitten niin jo niin näkyvää kyllä kaikille ihmisille, että se alkaa tulla kaikille tietoiseksi, että tämä ei voi jatkuu tällä tavalla, että kyllä tarvitaan muutosta ja just se, että se on liian keskittynyttä ja just tämä, mitä mä äskenkin ehkä sanoin, että siellä taustalla sitten vaikuttaa ja ihan liikaa mennään suuriyritysten ehdoilla, että se yhteinen hyvä ajatus puuttuu sieltä ihan selkeästi. Joku ajatus mulla oli vielä, mutta nyt se katosi. Ehkä se tulee kohta. Jos ajatellaan tätä sanaa demokratia, niin se tulee kreikan kielestä ja tarkoittaa kansanvaltaa. Niin miten tämä demokratia sitten toimii teidän mielestä? No, demokratia, niin. Onko kansalla valtaa? No ei, mun mielestä pitäisi, siis kun meillä on nykyään, mä ajattelin tuossa yksi ilta mielessäni, että kun meillä on tietokonesysteemit ja kaikki tämmöiset, että no tietysti niitäkin voidaan manipuloida, mutta miksei voisi olla niin kuin pienempiä yhteisöjä ja sitten niin kuin päätöksenteko olisikin kaikilla. Että jokainen, jos on koneen ääressä, että okei, että jokainen ihminen, joka on aikuinen, niin päättäisi sen tietokoneen välityksellä. Kysyttäisiin, että mitä me tehdään tälle asialle. Olisi pienempiä yhteisöjä ja sitten tietokoneen välityksellä me vastataan siihen ja saataisiin niin kuin
kansan mielipide. Mm. Ja mun mielestä olisi ihan loistava niin kuin muutos tämmöiseen poliittiseen katsantoon, että niin millä tavalla päätöksiä tehdään. Kyllä. Eikä nykyinen puoluepolitiikka, se ei ole kovin demokraattinen, kun ajatellaan, että miten puoluetuet jakautuu. Ja monesti vaaleissa, eikö Juholla ollut kokemus siitä, että ei välttämättä pääse samalla tavalla esille esimerkiksi, kun on ehdolla. Joo. Haluatko kertoa, oliko siitä? Joo, no, tämä oli jännä tapaus viime vaaleissa. Että oltiin tuolla Tikkurilassa torilla ja sinne tuli maikkarin kuvausryhmät. Ja siellä oli sitten kuvaa ehdokkaita ja mä siinä juttelin mun vasemmistoliitossa olevan kaverin kanssa. Ja kuvausryhmä tuli sitten kuvaamaan mun kaveria sille, että sä oot selkeästi ehdolla vasemmistoliitossa, voidaanko me kuvata sua. Ja ne kuvasi hänet ja mä kuuntelin siinä vieressä. Ja se oli oikein hienosti hänen kuvaukset. Ja sitten mä siinä kysyin, että mitäs voisitteko sitä kuvata mua kanssa, että mäkin olen tässä ehdolla. Ja no totta kai me voidaan kuvata sua, että okei, mistä puolueesta sä oot ehdolla? Sanoin, että no mä oot itsenäisyyspuolueesta. Ja sitten ai, tää on kyllä tosi paha juttu, että meidän toimeksiantolapuissa lukee, että pelkästään saadaan kuvata eduskuntapuolueiden jäseniä. Tää niin kuin on, no Maikkaris on kaupallinen kanava, tavallaan sen ymmärtää, että ne niin kuin ajaa omia intressejä. Mut sitten kun tämä on kumminkin niinku tämmönen selkeä puolueellisuus, niin se on jo tämmöiseen kansalliseenkin niinku mediaan, niinku Yleen mennyt. Et Ylestä lähtee irtisanoutuu tosi moni toimittaja nyt, kun sanoo, että niiden sananvapautta rikotaan. Ei saada käsitellä poliittisia asioita niinku laajemmalla näkökulmalla. Et se tässä justiinsa, mikä niinku, jos on tämmöinen suora demokratia, on se nappula, missä äänestetään, niin siihen riippuu niin kuin tosi paljon se, että niin kuin kansalaiset saa monipuolista tietoa niin kuin eri näkökulmista kanssa. Joo. Nyt on niin kuin tosi valitettava, että pitää niin kuin itse olla tosi aktiivinen, jos haluaa sillä niin kuin tietää niin kuin mitään muuta kuin sitä meille syötettyä infoa, mitä niin kuin nämä kaupalliset tahot meille haluaa syöttää. Siinä mielessä kyllä ihana toi Ylen ongelmat, mitkä on tullut esiin, koska ne nostattaa nyt myöskin, että suomalaiset on varmaan ollut hyvin lojaalle ja omalle medialle ja pitänyt kyllä niitä aika tämmöisenä puolueettomina, mutta on hienoa, että nyt on nostettu esiin. Et monet on tämän ongelman kyllä tiedostanut jo pitkään, että kyllä se tieto, jos sä haluat monipuolisesti ja sä haluat sitä puolueettomilta tahoilta, niin sun pitää hakea sitä kyllä monesta. Niin kuin säkin sanoit, että hakee monesta lähteestä ja sitten vähän niin kuin itsekin yrittää nivoa sitä, että mikä sitten se on se oma totuus siellä. Asiat näkee, mutta että hienoa, että noin nyt tulee esiin, mutta että paljon on tehtävissä vielä, että se on totta, että jotta me voidaan siihen suoraan demokratiaan mennä, niin me tarvitaan sitten myös sitä riippumatonta lähdettä, että me oikeasti voidaan muodostaa mielipiteitä, että se on tosi valitettavaa kyllä tänä päivänä. Monia eri lähteitä, että kuunnellaan niitä asiantuntijoita, muutakin kuin sitä elinkeinoelämän edustajia. Nimenomaan. Tosi surullista ollut katsoa silleen, että jos annetaan jollekin asiantuntijajärjestölle puheenvuoron, niin tämmöinen aikakin on rajattu silleen niin tämmöisessä pohjavesikysymyksessä, mikä oli kansalaisjärjestöllä 56 sekuntia aikaa kertoa oma mielipiteensä. Ja monia eli kansalaisjärjestöjä, niin miten hän kerrot 56 sekunnissa silleen? Kyllä. Aika törkeätä. Joo, no, ja mä ainakin huomaan, että jossain terveysaiheisissa keskusteluissa, niin sit sitä toista puolta sille ei ole sitten joko siellä ollut edustaja ollenkaan tai sitten sille todellakin siis se ääni, mikä hän on saanut kuuluviin, niin se on ollut niin minimaalinen se aika, että tosi valitettavaa. Että kyllä ilman muuta aina jokaiselta kantilta pitäisi olla tasapuolisesti. Sielläkin se raha ratkaisee, että jos mennään niin kuin lääketeollisuuteen ja tälle puolelle, niin ei siellä ole semmoisia tutkimuksia, niin niitä, jotka olisi niin kuin todenperäisiä, niin niitä vähän niin kuin pannaan syrjään niitä ja mietitään, että millä vaan saadaan myytyä lisää lääkkeitä. Ja mun mielestä lääkkeiden myyti, että mä en itse käytä, mä en tarvitse lääkkeitä. Mä oon terve ihminen ja mutta en halua syödä lääkkeitä, ylimääräisiä mitään. Aivan. Vielä palatakseni tähän niin kuin politiikan tilaan ja demokratiaan. Tämä, mikä niin kuin Suomessa niin kuin, on tämä puoluekuri, niin se on aivan käsittämätöntä kanssa. Niin kuin, kovasti väitetään, että ei sellaista ole, mutta siltikin, jos niin kuin kansanedustaja niin kuin äänestää toisin kuin puolue, niin siitä saadaan niin kuin huomautuksia ja kurin palautusta. Ja
että jos kansanedustaja toimii, mitä niin kuin sydän ja omatunto kertoo ja mitä hän on itse kertonut äänestäjille, niin siitä rankaistaan. Niin se on aivan käsittämätöntä. Kyllä. Et nykyään niin kuin, melkein niin kuin, puolue on sama kuin puolueen johtaja. Mm. Toisin sanoen, jos sä hallitset puolueen johtaja, sä hallitset koko maata. Ja nyt vähän tuntuu, että se on semmoista. Että kyllä. Aika ikävää. Kyllä. Mut sitten, no tohon ei pidä alistua. Sen takia tässä nyt ollaan sitten. Ja sitten just kun on tullut esiin näitä, että kyllähän jos nyt yritän olla nimiä mainitsematta, mutta että Sipilät ja Bernerit tehnyt kyllä hienoa työtä siihen, että kyllä tämä niin kuin ihmisiä on herättänyt tosi paljon tämä politiikan tila tällä hetkellä. Että sitten, mä toivon, että ihmiset lähtee vaan rohkeasti sitten myös hakemaan niitä uusia vaihtoehtoja ja etsiä sitten. Omalla tavallaan nekin tekee tämmöistä niin kuin valotyötä, kun ne tuovat niin tosi päivänselvästi julkisuuteen. Epäkohdat, kaikki epäkohdat on noussut pintaan. Näkyy jo kaikille niin läpinäkyvästi, että ei noin saa toimia. Suomalaisilla on niin kuin sisäänrakennettuna semmoinen rehellisyys. Ja nyt se niin kuin ei tarvitse enää niin kuin kyseenalaistaa millään tavalla, että onko tämä reilua toimintaa vai ei. Aivan. Joo. Vielä tästä ne politiikan läpinäkyvyydestä, että miten se sitten, että mitä mä nyt itse ajattelen, niin, että hyvin usein niin kuin tulee poliittiset päätökset niin kuin jopa kansanedustajan itsensä tietoon sillä, niin kuin median kautta, että jaa, että meidän ministerit on mennyt päättämään tuollaista. Kumminkin politiikan pitäisi olla kansasta lähtöisin ja nyt ei niin kuin jopa kansanedustajat kanssa saa tietää sitä, niin se on kanssa niin kuin jotakin. Hyvin ihmeellistä. Ei demokratia näin voi toimia. Ja sitten kaikki mitä niin kuin ennen oli, että näitä rahoituksia, miten rahoitettiin niin kuin näitä vaaleja, niin siellä sitten taas niillä, jotka antaa siihen rahaa, niin niillä on tämmöistä päätäntävaltaa jollakin tavalla. Sä sitoudut sit siihen, joka sua auttaa siinä niin kuin taloudellisesti. Et siinäkin se raha niin kuin ratkaisee. Ja mun mielestä näin ei saisi olla. Ja sitten kun niistä ei ole puhuttu, niin siellä sitten se, kuka siellä niin kuin vie sitä asiaa eteenpäin. Että on se raha vai se ihminen vai se, että tehdään niin kuin mikä on kansalle hyväksi. Ja samaan liittyy oikeastaan ne puoluetuet myöskin. Että se on valitettavaa tavalla, että mitä enemmän sulla on ehdokkaita tai siellä puolueessa noita läpimenneitä ehdokkaita, niin sitä enemmän sä saat puoluetukea näin, että se tavallaan niin kuin ruokkii sitä, että kun sä oot jo vallassa, niin sulla on mahdollisuus niin kuin säilyttää sen rahan avulla se sun asema, vaikka se pitäisi olla niin, että sun ansioilla sä saavutat ja säilytät sun aseman, että ihan ehdottomasti. Se vaatisi kyllä ihan täydellisen remontin tuo koko puolueen järjestelmään, koko suomalainen politiikka. Joo, niin kuin Suomen valtiohan maksaa puolet tukia noin 40 miljoonaa vuodessa. Eli Suomen kansalaiset maksaa puolet tukia. Ne ohjataan pelkästään eduskuntapuolueille. Sieltä on sitten todella vaikea tulla niin kuin haastajien esiin sillä, että jos ne nykyisille valtapuolelle jaetaan 100 000 euroa päivässä ja muut joutuu tulemaan toimeen niin täysin omillansa. Niin kuin nytkin tässä joutuu rahoittamaan koko kampanjan niin täysin omasta pussasta. Jopa silleen, että saa vaalimainokset tuonne niin tien varsiin. Nekin pitää maksaa sinne Helsingissä. No se pitäisi olla mun mielestä tasapuolista, että okei, että nyt on vaalit ja se on joku määrätty summa, mitä niin jaetaan kaikille. Niin. Että kaikki pääsee yhtä lailla esille, joka ikinen ehdokas. Tai sitten jaettaisi ollenkaan. Niin, ei ollenkaan. Niin. Tai sitten olisi tämmöinen, että olisi järjestelmä, että okei, että joku tekee mainokset kaikki, kaikille samaa. Kyllä. No mutta niin. Vaihtoehtoja varmaan on sitten, kun istuu alas ja oikeasti miettii, että miten sen sitten järjestää. Mutta selkeä epäkohta tuossa, että sitä pitäisi miettiä uudet järjestelyt siihen. Miten, no nyt me ollaan päästy jo moneen kertaan tähän, että raha hallitsee vähän liikaa tätä maailmaa. Niin jos mennään tähän meidän talousjärjestelmään sitten, niin olisiko tässä meidän talousjärjestelmässä sitä parantamisen varaa? No. Kyllä mua niin kuin sillä tavalla, että mistä me saadaan, niin kuin valtio saa varat yleensäkin, niin että miten me autetaan työttömiä, miten me järjestetään terveydenhuolto ja kaikki tämmöinen, niin että mistä se otetaan. Että
se pienikin ottaminen jostakin työttömän pussista, vaikka sieltä kymppi otettaisiin, niin, kuin, niin se on sille paljon. Mutta sitten taas siellä toisessa päässä, niin tietysti se aiheuttaa närää, jos siellä otetaan paljon niin kuin sieltä, joka tienaa enemmän. Niin, mutta se, että siellä on varaa ottaa, että jos sulta otetaan isoista tuloista niin kuin vaikka puolet pois, niin ei se tunnu missään, koska siitä jää niin, kuin niin paljon enemmän kuin jollakin työttömällä. Oliko tästä tämä? Joo. Et siinä mielessä, niin kun, et ne joilla on, niin mun mielestä jokaisen pitäisi niin omassa sydämessä tuntea pistoksen, että mulla on ihan riittävästi kaikkea. Että mä voin, että eikä nurista joka asiasta, multa ei saa ottaa yhtään mitään pois. Et toiset joutuu elämään tosi pienellä ja toiset että tosi suurella. Ja se, mä justiinsa, niin kuin, sehän aiheuttaa sitä epätasa-arvoa, että nyt nämä suuret, nämä rikkaat ihmiset, ne kerää hirveän omaisuuden. Ja mä just tänä aamuna niin ajattelin sitä, että niiden lapset, niillä on sitten niin, kuin niin valtava omaisuus, että ne voi pyöritellä peukaloita. Ja nämä köyhät, jotka, niin kuin, jolla ei ole sitä varallisuutta, ne toimii sitten tulevaisuudessa, kun uusia sukupolvia tulee, niin orjina siellä. Että ne tekee sen työn ja toisilla on niin paljon rahaa, että niitä ei tarvitse tehdä työtä. Onko tämä tasa-arvoa? Ei. Rahajärjestelmä vaatii kyllä isoa remonttia, mutta siinäkin pitäisi mun mielestä lähteä vähän sinne juurille, miksi me ollaan tässä tilanteessa. Mä en itse usko siihen, että me saavutetaan hyvää tilannetta sillä, että me leikataan tai että me otetaan lisää velkaa. Mutta se on liian mustavalkoinen ajattelu, jota meidän päättäjät tällä hetkellä on tuntuu olevan ne ainoat kaksi vaihtoehtoa. Ja veronkorotukset. Niin, veronkorotukset, joo, nämä kolme. Ja oikeasti ongelmahan on siinä, että miten meidän rahajärjestelmä tällä hetkellä toimii. Ja meidän pitää mennä sinne ytimeen ja muuttaa sitä. Ja suuri ongelmahan on siinä, että miten raha luodaan tänä päivänä. Sehän luodaan tämän velan kautta. Ja myöskin siinäkin on se asia, että velat myöntää yksityisessä omistuksessa olevat pankit. Eli aikaisemmin, jos Suomen valtio ottikin velkaa, se otti sitä ikään kuin itseltään ja maksoi korot Suomeen. Mutta tänä päivänähän me otetaan se yksityiseltä pankeilta ja korot valuu muualle. Niin siellä on paljon, mutta se on semmoinen aihe kanssa, että siitä ei puhuta tänä päivänä ollenkaan. Että se pitäisi ottaa ihan selkeästi tapetille ja näin. Mutta se nyt taas ei sitten ehkä nykyisten päättäjien intressi on kyllä, mutta tämä on semmoinen asia, että ihmisten pitäisi tämä tiedostaa, että siellä on muutoksia tapahtunut tässä jotain vuosikymmeniä sitten ja se vaatii kyllä muutosta. Ja onneksihan tähän on kyllä sitten, tätä on nostettu esiin. Siellä on Suomessa toi talousdemokratia, löytyy hyvät nettisivut heiltäkin, että sieltä kannattaa aiheeseen tutustua lisää ja sitten Ville Ivarisen toi rahakirjan kanssa avaa hyvin tätä. Ja maailmalla, Islantihan on vissiin pisimmällä tässä, nehän on nostanut aihetta esiin. Englannissa, Sveitsissä asiat etenee kyllä, että siellähän tästä aiheesta puhutaan paljon ja näin, että Suomessa kanssa pitäisi ehdottomasti ottaa tapetille, että sieltä löytyy ne ratkaisut kyllä. Sitten meidän ei oikeasti tarvi elää enää niin kuin siinä, että jatkuvassa kituuttamisessa ja leikkaamisen ja velanoton kurimuksessa. No, tämä meidän talousjärjestelmä on hassu, kun siihen rahaa luodaan just velan muodossa. Eli kun lainataan rahaa, niin siihen tulee korko päälle. Eli aina se, niin kuin se velan määrä kasvaa. Vaikka sä maksat sen summan takaisin, niin silti jää sinne sitä velkaa. Eli me eletään tämmöisessä niin kuin talouskasvun pakossa. Ja se on niin kuin tämmöisellä niin kuin rajallisella maapallolla niin kuin tosi väärin, että aina pitäisi kasvaa, kuluttaa enemmän ja enemmän, että tämä talousjärjestelmä pysyisi pystyssä. Mm. Ja sitten koska raha hallitsee yksityinen taho, niin se raha vaan kertyy sinne niin kuin rahan luojien taskuun, eli just tälle sijoittajille, yksityisille pankeille. Tämä on niin kuin, no sille ei nyt niin kauniisti sanottuna, mutta totuudenmukaisesti niin pyramidin huijaus. Mm. Sitä tämä on, että ei mitään muuta. Yksi iso peluri tuosta niin lähti jo niin lusimaan, mutta se lähti lusimaan sen takia, koska se vei rikkailta. Se niin kehitti vastaavan pyramidin huijauksen ja jäi siitä kiinni, mutta koska hän varasti rikkailta, niin silloin sitten mentiin. Koska tämä nykyinen niin talousjärjestelmä, niin
moni tästä on puhunut jo vuosikymmenien ajan sillä tavalla, että tämä korkoon perustuva talousjärjestelmä on niin kuin täysin metässä. Mutta siltikään tästä ei niin kuin julkisuutta ole tuotu, mutta kumminkin tämä niin kuin pinnan alla nousee nyt tosi niin kuin valtavaa tahtia tämä tietoisuus. Et todennäköisesti on niin kuin suuria muutoksia tulossa. Ja just se, koska tästä yhdestä suusta niin kuin rahasta niin johtuu suurin osa maailman ongelmista, niin tämä olisi se, mikä niin kuin pitäisi ensisijaisesti ratkaista ja luoda semmoinen eettinen, täysin läpinäkyvä talousjärjestelmä. Että nykyinen on semmoista niin kuin kikkailua, johdannaismarkkinoita ja sinne pumpataan ja valtiot kantaa riskit, kansalaiset. Ja jos voittoja tulee, niin pankit vie ne voitot. Ja aivan sairasta. Et vaikka niin kuin tämä jatkuisi tälleen, rikkaat rikastuisivat, köyhät köyhtyvät, mutta rikkaallakin tulisi menee tosi huonosti, koska niin kuin me syödään niin kuin omaa elinympäristöä samalla. Kyllä. Eriarvoisuus kasvaa. Pitäisi herätä siihen yhteisöllisyyteen tässä. Mutta kyllä me ollaan tässä kovaa vauhtia heräämässä. Muutosta. Joo. Me olemme se muutos. Kyllä. Ja aika iso ongelma on noi rahojen valuminen tuonne veroparatiiseihin. Että no, se on tosi huolestuttavaa tänä päivänä, varsinkin nyt kun ollaan, mä menen ehkä vähän nyt aiheen sivuun, mutta kun ollaan paljon yksityistämässä kaikkea. Niinpä. Ja sitten just näiltä isoilta yrityksiltä ne nimenomaan valuu vielä sinne. Niin kyllä. Se on kans iso ongelma, että Suomesta kansalaisomaisuutta kyllä valuu sitten sinne muualle. Ja sitten kun puhutaan tämä Suomen valtionvelka, että se on räjähtänyt silleen, niin se on itse asiassa kasvanut ihan samaa tahtia kuin niinku pääomaverotusta ja yritysverotusta on leikattu silleen. Et me yritetään kilpailla silleen niinku koko aika enemmän ja enemmän muiden halvemmin tuottavien maiden kanssa. Ja samanaikaisesti se tarkoittaa sitä, että on pienemmät palkat, tullaan huonommin toimeen, saadaan huonompaa ruokaa. Ja sitten mitä enemmän pystytään riistämään luontoon, niin sitä halvemmin saadaan tuotettua. Ei meillä mitään järkeä lähteä tuohon kilpajuoksuun mukaan. Jos halutaan kilpailla siitä, että kuka tekee sen eettisemmin sitten. Me ollaan pieni maa, me pystytään helposti niin olemaan edelläkävijä tämmöisessä, jos vaan päätetään. Ja semmoista innovatiivista pääomaahan meillä on aina ollut, että tavallaan kun siihen satsattaisiin siihen koulutukseen ja annettaisiin ihmisille se mahdollisuus, että olisi semmoinen kannustava ilmapiiri. Siellä pystyy ihmiset tuottamaan, ideoimaan. Ja sillä me pärjätään, että se on ihan ehdottomasti suomalaisten yksellä mun mielestä valtti maailmalla. Lähdetään vaikka semmoisella kysymyksellä tuossa, että me jo vähän mediaa tuossa sivuttiin, niin käydään nyt vähän tarkemmin, että mitä mieltä me ollaan median toiminnasta? No mä oon sitä mieltä, että sielläkin niin siellä jollakin tavalla raha ratkaisee ja se, että ei uskalleta olla niinku puolueettomia, vaan siellä niinku mennään jonkun ehdoilla. Monet toimii, että sielläkin on varmaan rahoitus ja kaikki rahat, että tehdään jonkun niin kuin eteen enemmän. Niin kuin, se ei ole puolueetonta. Mä en ainakaan näe sitä puolueettomana, että sielläkin se raha ratkaisee. Kyllä, samaa mieltä. Ja aiheita otetaan joko hyvin kapealla siivulla jostain kohdasta, vaan sinne ei tuoda monessakaan keskustelussa, ei tuoda aitoa syvyyttä esimerkiksi tästä. Pakko ottaa esimerkki. Eilen kuuntelin Jaakko Halmetojan luentoa ravitsemuksesta ja hän kanssa sanoi sitä, että huvittuneena seuraa sitä keskustelua, kuinka se pysyy jossain tosi pinnallisella tasolla sen sijaan, että lähdettäisiin viemään oikeasti vähän syvemmälle keskusteluun. Ja sitten ihan se, että aika harvoin käytetään just laajalla skaalalla niitä asiantuntijoita. Et meillä on ne tietyt tahot, jotka antaa vastaukset aiheeseen kuin aiheeseen ja tarvittaisiin sinne niin paljon enemmän näkökulmia. Uusia asiantuntijoita. Sieltä sitten jokainen voi poimia sitten sen oman näkemyksensä. Ja mulla kanssa silloin Tikkurilassa, kun nämä maikkarin kuvaajat mulla ilmoitti, että he ei saa mua kuvata, kun on semmoista toimeksiantoa. Kameroiden ulkopuolella he sitten niin kuin normaalina ihmisinä sanoi mulle sille, että tämä on täysin väärin, että ei tämä näin pitäisi mennä. Että niin kuin me ei allekirjoittaa yhtään näitä meidän toimintaohjeita, mutta niillä on ne omat työpaikat siinä vaarassa kuitenkin. Kun sä rikot noita toimintaohjeita, niin sen tietää sitten, että se oma toimeentulo on niin kuin hyvinkin nopeasti uhattuna. Aivan. Kyllä se on nähty silleen, niin kuin tosi korkeassa asemassa olevat niin kuin juontajat arvostetut, niin nekin saa siellä varoituksia silleen, jos ne erehtyy vähän koskemaan väärää aihetta. Silleen. Siellä on niin kuin se firman ylijohto niin kuin monessa tasossa.
Joo, silleen kanssa jostakin syystä niin tosi paljon sinne rahan suuntaan kallellaan. Niin, mutta eihän Suomessa ole korruptiota. Niin. Tai sitten propagandaa. Niin. Että just se, että tämä propaganda, niin sehän, niin kuin, sen merkitys on niin kuin, mielipiteisiin vaikuttaminen. Mm. Että sille ollaan annettu niin kuin, tosi silleen, pelottava niin kuin, kaiku tuolle sanalle. Mutta se on ihan niin kuin, normaalia. Että, niin kuin, että mekin tehdään tässä propagandaa, että me yritetään vaikuttaa ihmisten mielipiteisiin. Ja niin kuin, kaikki kanssakäyminen on propagandaa, mutta sitten, että jos sitä tehdään vaan niinku selkeästi niinku yhden niinku osapuolen intressejä ajatellen, niin se on sitten niinku aika ikävää. Mm. Ja yksi, mikä minusta on myös semmoinen tärkeä, mikä pitää nostaa esiin, niin kyllä uutisoinnissa niin aina lähdetään sen pelon kautta. Meitä aina pelotellaan jollain uhilla, on se sitten johonkin terveyteen liittyvää tai ulkopuolelta tulevaan uhkaan tai taloudellinen, että kaikki aina lähtee sieltä. Toisaalta silloin on helppo ohjailla ihmisiä ja tota noin, kontrolloida, mutta ilman muuta se pitäisi lähteä sieltä aina toista kautta. Kyllä. Lähteä tuomaan niitä positiivisia asioita, luoda sitä semmoista ihmisille uskoa tulevaan ja kyllä. Tuoda niitä hyviä uutisia myöskin. No, mitä mieltä yleensä ollaan niin kuin suomalaisesta terveydenhuoltojärjestelmästä? No, mä oon aina ajatellut sillä tavalla, että se yksityistäminen on sitä, että siellä taas siirretään rahaa niille, jotka omistaa nämä yksityiset niin kuin, terveydenhuoltopalvelut, että se raha menee taas sinne niin kuin, väärään suuntaan, että tämmöinen tavallinen ihminen, niin mulla on semmoinen olo itsellään, että ei se mitään hyötyä siitä saa, että, niin, että hänellä on valinnanvapaus, että tämä muka sote toisi niin kuin valinnanvapauden. Mä en jotenkin näe sitä tällä tavalla. Tai sitten mulla ei ole osattu oikein vakuuttaa siitä, että näin se on, että mulla olisi valinnanvapaus terveyskeskuspalveluissa ja tämmöisessä. Samaa mieltä teidän kanssa, että yksityistäminen on tosi suuri ongelma. Sitten me lähdetään taas menemään sinne isojen yritysten sinne. He tuottaa palveluja, sitten me ajetaan meidän kunnalliset palvelut alas. Ja sitten siinä vaiheessa palvelujen taso ehkä, pysyykö ne samalla tasolla, hintataso. Kaikki on isoja kysymysmerkkejä, ja kun meillä on taustalla siellä yritykset, jonka tehtävä on tuottaa voittoa, niin kaikki tietää, että siellä on sitten se intressi on se ykkönen. Mutta mä lähtisin tuosta vielä sitten sen verran viemään eteenpäin, että, tai ehkä taaksepäin, että ylipäätään aina puhutaan, että suomalainen terveydenhuoltojärjestelmä, että se on niin huippuluokka ja näin, mutta mä oon itse havaitunut nyt tässä viimeisen muutamien vuosien aikaan, että se ei olekaan näin. Et mä oon itse hoitanut itten esimerkiksi kuntoon ravitsemuksella, lähipiirissä tosi paljon samoja kokemuksia. Ja se tieto, mitä ravitsemuksella, vaihtoehtohoidoilla pystytään, tai täydentävillä hoitomuodoilla, mitä niillä pystytään tekemään terveyden eteen, se on ihan huikeeta. Ja sitä tietotaitoa meillä ei ole juuri käytettävissä. No, mä alan tekemään dokumenttisarjaa tämmöisistä täydentävistä hoitomuodoista, ja mä oon tarjonnut sitä Ylelle. Mahtavaa. Ja niin siellä mä oon kahdelta ihmiset sanonut, että tämä on tosi, pitää olla tosi varovainen. Tämä pitää olla tosi varovainen. Ja mä oon sitten sanonut, että tämä on niinku terveyttä ylläpitäviä hoitoja. Ja niin sieltä tulee vaan, että pitää olla tosi varovainen. Ja mä haluaisin niinku ihmisten tietoisuuteen, että miten me voidaan pitää yllä meidän terveyttä. Ja voida hyvin niinku monella eri tasolla. Että se ei ole sitä, lääkärit hoitaa sairautta, mutta nämä vaihtoehtoiset niinku hoidot, niin ne pitää yllä terveyttä. Aivan. Joo, tämä on just hauska tämä terveys kautta sairaus, onko terveydenhoitoa vai sairaanhoitoa. Pidetäänkö yllä terveyttä vai pidetäänkö yllä sairautta. Et siinä vaiheessa just kun yksityistetään terveyden kautta sairaanhoito, niin yksityisomisteisen osakeyhtiön niin tärkein tehtävä on jopa osakeyhtiön lainsäädännön mukaan niin tuottaa voittoa omistajilleen. Sehän tarkoittaisi kuitenkin sitä, että terve ihminen ei tuota. Niin se leikkaa automaattisesti voittoja pois. Niin tämä on jännä tämmöinen niin kuin paradoksi, vai miten sitä voikaan sanoa silleen, niin kuin, että miten voidaan niin kuin pitää ihmisten niin kuin terveydestä huolta, jos kuitenkin se leikkaa, niin kuin, leikkaa niitä voittoja. Että tässä lääketeollisuudella on hyvin suuret intressit niin kuin ihmisten hyvinvoinnin suhteen. Ne kanssa niin kuin on vähän niin kuin katollaan tässä meidän yhteiskunnassa. Että kaikissa hoitomuodoissa niin kuin nämä lääkäritkin, niin ne yleensä tarjoaa vain tämmöistä kemiallista niin kuin hoitoa. Ei voida ollenkaan niin kuin lähteä silleen, niin kuin luontaislääkinnän kautta, mikä olisi niin kuin luontaista. Mutta koska niin kuin luontais,
luontaislääkkeitä ei pysty patentoimaan, niillä ei pysty tekemään rahaa, niin sitten niin kuin, niitä ei käytetä. Et lääkeyhtiöt, mitkä ne huomaa sinne, että okei, tuossa on tuommoinen niin kuin hyvä tekevä kasvi, niin sitten ne yrittää tuottaa sen kemiallisesti näitä kasviin, niin kuin, kasvia vastaavia ominaisuuksia. Tuo on niin tosi järjetöntä menoa. Mm. Ja sitten varsinkin, kun katsotaan muualle maailmaa, niin jos mä aikaisemmin ajattelin, että Suomi on huippumaita terveydenhuollossa, nyt mä näen kyllä meidät ihan takapajulana, anteeksi. Mutta mulla on pakko kyllä sanoa näin, koska siis, jos katsotaan Keski-Eurooppaa, siellä on ihan valtava käyttöaste homeopatialla. Sitten että paljon erilaisia, todella toimivia hoitomuotoja. Ja Suomessa näissä on niinku tosi marginaalinen. Tai se on sitten niin, että ihmiset osaa hakea näitä vasta siinä vaiheessa, kun mikään muu ei enää ole auttanut, koska ne ei saa sitten tuolta viralliselta puolelta sit tietoa. Ja muualla nimenomaan lääkäreiden koulutukseen kuuluu nämä muut osa-alueet. No esimerkiksi, niin jos ajatellaan näitä niin kun sijatsuhieroja, niin myös niin jos ajatellaan sijatsuhierontaa, sillä on monen tuhannen vuoden perinteet Japanissa, ja Japanissa se on laillistettu hoitomuoto, ja niin ennen lääketiedettä on ollut yrttitiede, ja näillä muilla hoidoilla on pidetty ihmisiä niin kuin kunnossa. Tietysti ihmisen elinikä on kasvanut, mutta kyllä silloinkin varmasti niin kuin se aiheutti joku muut asiat, että ei ollut tarpeeksi ruokaa tai että ihmiset kuoli niin kuin tämmöisistä syistä. Mutta kyllä silloinkin on kyllä ja hygienia ja hampaanhoito ja tämmöinen. Hampaiden hoito on tosi tärkeä ihmiselle, ja niin sitä kautta kun on hammashoito tullut, niin me eletäänkin paljon pitempää. Mutta se, että niin en usko, että mikään näistä niin kuin täydentävistä hoitomuodoista niin kuin vie ihmistä niin kuin huonompaan kuntoon. Niin, ja siis totta kai on olemassa hoitoja, ja no kaikki on tapauskohtaisia myöskin, että kuinka paljon sitten täällä niin kuin länsimaisen lääketieteen puolella tulee näitä A-hoitovirheitä, B, kuinka paljon sitten ihan pelkästään särkylääkkeiden syömiset niin kuin vahingoittaa, jopa tappaa ihmisiä. Ja sitten se, että mun mielestä se on semmoinen aihealue, että siihen pitäisi kyllä kaikkien perehtyä enemmän. Just luettu oli tuon Peter Götzen kirjan tämän Tappavat lääkkeet. Se oli erittäin kyllä herättävä siitä, että kuinka pahasti korruptoitunutta on se lääketeollisuuden toiminta siitä, että miten just pimitetään tutkimustietoja lääkkeistä ja kuinka he pystyvät vaikuttamaan näihin, että kuinka niitä tutkitaan yliopistosairaaloissa ihan vain sen rahoituksen ja sopimusehtojen kautta. Että se on tosi huolestuttavaa. Me saadaan, ja lääkärit on ikävässä tämmöisessä välikädessä, että he saa sitä yhtä tietoa, jonka he sitten välittää eteenpäin, että ei missään nimessä halua lääkäreitä syyttää tästä asiasta, vaan se on taas se juuret menee sinne syvemmälle, ja jos katsotaan lääketieteen historiaa, niin sieltähän se löytyy kaikki, että miten on alasajettu näitä erilaisia muita hoitomuotoja ja lähdetty viemään vain yhteen suuntaan, joka on just se, millä saadaan sitten tuottoa. Ja missään nimessä en myöskään halua sanoa, että mennään vain yhteen suuntaan, vaan nämä nimenomaan pitää toimia rinnakkain. On länsimaisessa lääketieteessä on monia hyviä puolia, kukaan ei varmaan kiistä sitä, mutta meidän pitää integroida ne, ottaa niin kuin molemmista ne hyvät puolet ja ihmisten hyväksi. Ei taas sitä, että me kasvatetaan vaan lääketeollisuudelle lisää tuottoa. No, suomalaisia on jotenkin sisäänrakennettu myös tämmöinen auktoriteettiuskovaisuus. Kun niinku virallinen taho jotakin kertoo, niin sen pitää olla. Mut esimerkiksi just niinku homeopatia ja lääketiede syntyi samoihin aikoihin. Niin on selkeitä niinku todisteita, että homeopatia toimii. Niin miksi ne sitten voisi olla selkeästi siinä rinnalla käytettävissä. Mulla on niinku yksi kaveri, millä on niinku saksalainen mies. Hän meni Saksaan käymään, niin siellä tuli sille tosi ihmetyksenä sille kaverille, että mitä, että sä apteekista, joka apteekista homeopaattisia tuotteita. Ja sitten saksalainen mies tuli tänne, niin se oli sitten taas ihan yhtä ihmeessä, että mitä, miten homeopatialla voi olla tämmöinen näin negatiivinen arvostus Suomessa, ei tässä ole mitään järkeä. Tosi hämäryyksiä. Kyllä. Sveitsissä ainakin mun mielestä useampikin tämmöinen niin kuin homeopatia ja akupunktio, mutta nehän kuuluu ihan tämmöisen niin kuin korvauksen piiriin, että ihan ehdottomasti pitäisi näitä puolta lähteä niin kuin Suomessa tutkimaan, että kuitenkin jatkuvasti sosiaali- ja terveyspuolen kulut kasvaa meillä. Ihmiset on jatkuvasti sairaampia, voi huonommin. Ja just nämä ravitsemuksen merkitykset ihan ehdottomasti, niillä on niin valtava merkitys. Että ja tässäkin on niin kuin vaikea just lähteä yksittäisistä ihmistä syyttämään, kun nämä näitä instituutioita, mitkä niin
on silleen, niin kuin, että me ollaan rakennettu tommosia, niin kuin, tai tämä systeemi on rakentanut tämmöisiä ihmeellisiä instituutioita, jotka ohjaa koko yhteiskuntaa. Silleen, moni tekee semmoista työtä, niin kuin, mitä ei ole valmis allekirjoittamaan silleen, niin kuin pitkällä niin kuin kaavalla. Silleen. Moni, ketkä eroo silleen, niin kuin 20 vuoden uran jälkeen, niin sitten kirjoittaa kirjan niistä kaikista epäkohdista, mitä ne on joutunut tekemään. Niin. Se on kanssa just, että ei kuunnella sitä omaa sydäntä ja omaa tuntua, vaan tehdään sitä vastaan. Silleen. Ei mitään järkeä silleen. Aivan. Voitais herätä tälle näin. Kyllä. Mä aina joskus vertaan sitä, että ihmisen kehossa kaikki solut ja DNA ja kaikki toimii niin kuin todella hyvin, että ne toimii jollakin tavalla. Mutta tästä kun lähdetään laajentamaan ne katsomusta, niin jos ajatellaan sillä tavalla, että me ollaan, tämä maaplaneetta on yksi iso olento, tai tämmöinen niin kuin ihan sama kuin mun ihmisen tässä keho, niin sitä, jos me kaikki tehtäisiin sydämen asioita, niitä asioita, jotka on meille tärkeintä, niin meillä olisi jokaisella paikka. Mm. Ja me elettäisiin ilossa ja jokainen tekisi sitä, mikä on niin kuin tärkeintä. Mm. Ja silloin tämä toimisi, tämä koko, onko se nyt organismi vai mikä, se on ihan samalla lailla kuin meidän keho toimii. Mm. Meidän keho on äärettömän viisas. Kyllä. Jos siirrytään tästä terveydestä vielä niin kuin vähän yksityiskohtaisempiin sitten sektoreihin, että mitä mieltä olette sitten, tai mitä mieltä me ollaan suomalaisesta, niin kuin Suomessa olevasta vanhusten kohtelusta sitten. Että miten niin kuin, oma vaikutus on silleen, niin kuin, että he on kumminkin rakentaneet tämän meidän hyvinvointiyhteiskunnan perusteet. Ja nyt heitä sitten kohdellaan niin kuin, enemmänkin vaan niin kuin kulueränä. Tämä niin kuin, on mun mielestä aika ikävä kehitystä. Niin kaikki me vanhetaan, että se on niinku tosiasia ja se, että mitä me ajatellaan nyt, että miten vanhuksia kohdellaan ja mitä me halutaan, mitä itseämme kohdellaan, niin kyllähän se täytyisi ottaa niinku todella tarkkaan huomioon. Ja mä itse ajattelen jotenkin, mä oon mennyt niinku takaspäin sinne vanhoihin juuriin, että yhteisöllisyyteen, että olisi, niinku nyt on tullut julkisuudessa, että joku perustaa kodin, jossa niinku on tämmöinen niinku mummo ja pappakommuuni, että miten me saataisiin järjestettyä jotain tämmöistä, niin kun, jossa niin kun ollaan ihmisten kanssa tekemisissä, että ettei ne jää sinne huoneeseen tai sänkyyn, tai että siellä olisi nuoria ja intressiä niin kun kaikille, että millä tavalla se rakennettaisiin tulevaisuudessa paremmin, ettei tarvitse olla siellä sängyssä sidottuna kiinni ja vaipat niin kun housuissa. Ja joku sanoi, että jo, mä kuulin tämmöisenkin tarinan, että ihan niin kuin, ei hyvä, jos kerran päivässä käydään niin kuin vaihtamassa niin kuin asioita. Että tämä on aivan järkyttävää, mitä niin kuin siellä voi tapahtua pahimmillaan. On, se on kyllä hullua, että mihin pisteeseen se on ajettu. Että ainakin jos hoitajia kuuntelee, niin ne, ketkä uskaltaa nyt ääneen sit sanoa taas, että mikä se tilanne on, niin se on kyllä tosi huolestuttava. Niin kuin sä sanoit, että nähdään vanhukset kuluerinä. Että eihän niin kuin, ketään ihmistä koskaan saa nähdä numerona. Et kyllähän se inhimillinen hoitaminen ja kohtaaminen, niin sehän on ihan elinehto meille kaikille. Ja toi oli kans, musta oli ihana se kommuniuutinen, että jotkut pariskunta perusti tämän. Se oli mahtavaa. Ja mun mielestä oliko Tanskassa ainakin näitä tällaisia, että siellä niin kun viedään nuoret ja vanhukset yhteen asumaan. Eli opiskelijat saa halvan majoitukseen, kun ne asuu näiden vanhusten kanssa lähekkäin ja ne on sitoutuneet viettää sit vähän aikaa siellä ja ne tekee yhdessä asioita. Musta tosi mahtava idea, että me ollaan liikaa niin kun lokeroidutaan, että just sitä, että mennään sinne yhteen enemmän ja miten sit kukakin niin kun tavallaan on siihen valmis ja muuta, mutta omalla panoksellaan, mutta ilman muuta. Mutta ihan itsestäänselvä. Hoitajat on tosi vedetty tiukille, vanhuksilla on tosi paha olla henkisesti ja fyysisesti sekä ja se on niin monen asian summa, että me tarvitaan lisää resursseja sinne ja me tarvitaan niille myöskin sitä terveyden edistämistä. Ne tarvii liikuntaa, ne tarvii virikkeitä, mielekästä tekemistä. Kyllä. Et se on tosi huolestuttavaa tällä hetkellä. No, kyllä niin kuin vanhuskin tarvitsee niin kuin elämisen arvoisen elämän. Nykyään kun he ollaan, että he ovat tämä kuluerä, niin ainut tapa silleen niin on tämä kemiallinen lobotomia. Meidät vaan pumpataan täyteen kemikaaleja, että on hiljaa ja sätkin mahdollisimman vähän sängyssä. Et just niin kuin sä sanoit, että toi niin kerran päivässä vaihdetaan vaipat, niin tuosta uutisointi, että niin jopa silleen, että 3 kertaa viikossa vaihdetaan vaipat. Joo. Niin voidaan kuvitella meitä itseämme silleen, niin kuin, että kumminkin meillä pää toimii ihan normaalisti. Meillä on niin kuin kaikki samat tarpeet ja niin kuin ennenkin.
ruumissa on vaan käynyt vähän erilaiseksi. Mutta sitten me kahlitaan tuommoiseen niinku vankilaan, siis niinku aivan kauheita, ja pumpataan niinku lääkettä täyteen. Sitten vielä sanotaan silleen, että teitä pitäisi leikata lisää, että niinku, et teillä menee liian hyvin, niinku, että ei meillä ole rahaa tällaiseen. Ei toi ole niinku hyvinvointivaltion niinku mittarilla niinku mitattuna niinku mistään kotoisin. Et just meillä on niinku kauhean määrä työttömiä, miksi me voidaan ihan hyvin aktivoida sieltä kanssa niinku seuraa näille ihmisille. Että he saisivat siitä niinku pientä niinku lisätukea sitten niinku omien tukiensa päälle. No, tämäkin on niinku tosi järjetöntä niinku työttömiltä, niin jos ne vähän erehtyy tekemään töitä, niin sitten vaan leikataan ja rankastaan. Valitse, että olet jo koronavirus tai työttömänä. Niin, välimuotoja. Systeemi on aivan katolla. Ja vanhustenhuollossa vielä se, että niillä vanhuksilla olisi varmaan myöskin paljon annettavaa vielä. Kyllä. Mun mielestä siellä asuu se tieto ja viisaus, sellainen niin kuin elämän viisaus, että niistä saisi nuoremmatkin paljon semmoisia niin kuin eväitä omaan elämäänsä. Kyllä. Että niin kuin on niin kuin tämmöisiä toisenlaisia yhteiskuntarakenteita, silleen, niin kuin, että missä selkeästi niin kuin vanhukset hoitaa enemmän lapsia ja siirtää lapsille sitä elämän viisautta. Niin kuin lapsen vanhemmat saa vähän niin kuin enemmän sitä omaa aikaa ja elää sitä aktiivista elämää. Tätä voitaisiin selkeästi myös niinku jollakin tavalla yrittää Suomeen siirtää tätä. Niinku. Muistanko ihan väärin, oliko jossain näitä tämmöisiä myös päiväkoteja, että on tuotu niinku vanhukset ja lapset yhteen. Niiltä saattaa olla niinku jotain yhteisiä tiloja esimerkiksi, että sitten ne kohtaa siellä joko lasten ulkoillessa tai muissa tiloissa. Niin tämäkin on musta mahtava idea, että se varmaan se lapset tuo iloa sinne vanhuksille ja sitten taas ne vanhuksista on taas sit niinku paljon sit henkistä rikkautta niillä lapsille myös. Ja heillä on just silleen annettavaa kanssa lapsille tosi paljon niinku mieluissa, että helposti silleen niinku vanhemmilla, niin kun se on pelkästään niin sitä työtä ja sitten on lapset, niin tavallaan sitä vapaa-aikaa niin paljon, niin kun saisi niin kun mukaan niihin niitä vanhuksia, just tätä yhteisöllisyyttä, niin se palvelisi kaikkia selkeästi. Kyllä. Laaja-alaisesti toisi lisää hyvinvointia. Kyllä. Ja sen verran kyllä puolustukseksi on ystäviä, ketkä on vanhusten palvelustöissä. Ja että kaikki tilanne ei onneksi ole noin huono, että joissain kyllä niin kuin vaivat vaihtuu useammin ja näin. Mutta kyllä sieltä niin kuin kuuluu nyt tosi hälyttäviä tarinoita ja hoitajien jaksamisesta ja muuta. Että se on myös työ, jota ei arvosteta tarpeeksi tänä päivänä. Ja sitten näkee sitä laitosruokaa, semmoista kauheaa moskaa. Käypä tarjoamassa tuolla jossakin niin kuin yritysravintoloissa sellaista, niin voisi tulla vähän vastalausetta sitten. Niin. Kyllä. Ja se edistää sitä terveyttä jälleen, että hekin saisi kunnon ravintoa, puhdasta, käsittelemätöntä. Kyllä. Niin. Sillä on paljon merkitystä. Mites sitten, niin kuin, teidänkin sanoit, että sä oot nyt ollut työttömänä. Mulla on itsellä kanssa kokemusta työttömyydestä olosta. Niin miten sitten niinku miten näkisit työttömän roolin? Se on vaikea asia, että se riippuu, että miltä alat sä oot työtön, että niin onko sun alan töitä olemassa, että munkin alan taidekäsityöläiset ja taiteilijat niin suurin osa työllistää itse itsensä. Että vaikea saada niinku sitä oman alan työtä, että mitä sitten on valmis tekemään. Ihan sama kuin on nyt paljon työttömiä, niin esimerkiksi korkeasti koulutetuissa. Että niin, mikä se on sitten se, että millä me saadaan niitä työpaikkoja aikaiseksi ja miten tämä yhteiskunta niin kun menee eteenpäin siinä suhteessa, että olisi sitä mielekästä tekemistä kaikille. Ja se, että kuinka eriarvoistaa, että toinen työ on, niin kun, miksi toinen työ on tärkeämpää kuin toinen työ. Koska jos esimerkiksi siivoojat niin kun lopettaisi työnsä, niin meillä täällä syntyisi katastrofi. Ja minkä takia se ei ole sitten niin kuin arvokasta työtä? Se on fyysisesti raskasta, se on tärkeää. Ja niin sitten taas joku niin kuin papereiden pyörittäjä niin tienaa 3-4-kertaisesti. Tämä on niin kuin se, että missä meidän arvot on. Kuka on arvokkaampi kuin toinen ja kuka sen pystyy määrittämään? Mun mielestä ei kukaan. Jos rahalla niin kuin määritellään ihminen, ja sitähän me ei voida periaatteessa edes tehdä, mutta tällä hetkellä tämä yhteiskunta tekee sen. Määritellään niin kuin rahalla, että minkä arvoinen sä oot.
mä oon vähän pohdiskellut kanssa palkan suuruutta, että se on kumminkin niin kuin, että on kiva, että on jonkunlainen kannustinjärjestelmä, mutta se on nyt tähän, se on täysin väärä, mutta se voisi toimia siihen silleen, että mitä enemmän sä niin tuotat hyötyä sun ympäristölle kautta yhteiskunnalle, niin sitä paremmin sä palkittaisi siitä. Niin tähän on fiksu idea. Se niin kuin kannustaisi ihmisiä just sille, niin tekemään muille hyvää, niin sitten siitä saa hyvää. Silleen, niin kuin, että puhutaan perustulosta. Et meillä on kumminkin edellytykset siihen, että niin kuin saadaan se niin kuin ruoka ja asunto silleen, niin kuin tekemättä tavallaan mitään. Nyt tähän meillä on tukijärjestelmä, että se tavallaan on mahdollista nyt jo. Mutta se on hirveän byrokratian takana. Mutta sitten kun olisi tämmöinen niinku nätisti kannustava kannustinjärjestelmä sen yhteisen hyvän tekemiseen, todennäköisesti kaikki haluaa, tai suurin osa meistä haluaa olla yhteisölle hyvää, halutaan tehdä silleen niinku asioita, mikä niinku tuottaa meille mielihyvää. Ja kun me nähdään, että omat teot tuottaa mielihyvää toisille, niin totta kai se niinku on se, mikä palkitsee kanssa. Ja sitten niinku selkeästi, kun sä sitten teet hyvää, niin se voi olla kannustinjärjestelmä voi olla tosi suuri sillä, että voi tulla niitä kymmenkertaisia eroja, mutta sitten siellä on selkeästi sitten joku katto kanssa. Että ei niin kuin nykyään, niin kuin ne on koko aika vaan rikastuu ja rikastuu sille. Mä en käsittämättömiä ne suhteet, että 1% maailman rikkaimmista omistaa niin kuin yli puolet maailman varannoista. Ja tekemällä just muille huonoa sille, että se on aivan kauheata. Kyllä. Ja, no työttömyydestä se, mikä mulla oli kans, niin kuin, että siinä kanssa, se olisi hirveän byrokratia viidikko. Jos erehtyy tekemään jo pikkasenkin verran töitä, niin sulla on paperiteitä taas niin kuin älyttömästi. Ja sitten jos niin kuin joku virkailija tekee mukaan, niin sut leikataan tulet samoin tien poikki. Ja se on hirveä selvitystyö silleen, että yrittää niin kuin päästä takaisin yhteiskunnan rattaisiin jollakin tavalla. Ei, silleen, ei tällä tavalla, nyt yritit väärin. Että on vaihtoehdot, että sä oot joko täysin oravan pyörässä tai sitten, niin kuin, tai sitten ei tuollekaan siinä. Ei se noin pitäisi olla. Tuo on kyllä hyvä pointti, että ei tavallaan ole sit välimuotoa. Että sä oot just oravan pyörässä tai sit sä oot kokonaan pois. Et ilman muuta sun. Ja se pitää aina perustua mun mielestä niin kuin porkkana eikä keppiin. Ei se toimi koskaan. Ei siinä mitään muuta kuin lamaannuttaa ihmisen, että saadaan heidät voimaan henkisesti pahoin. Että ilman muuta. Ja toi oli musta kans ihana idea, mitä sä sanoit siitä, että tavallaan mitä enemmän sä hyödytät yhteiskuntaa, lähiympäristöön, niin sitä enemmän tavallaan voisi olla suhteessa se palkka. Ja kyllä mä itse näen sen, että siis tiettyä palkkaeroa voi olla. Ei me voida ihan tasapäistää kaikkea. Jotkut alat vaatii isompaa koulutusta ja muuta näin, mutta tuloerot kasvaa tänä päivänä niin hälyttävää tahtia, varsinkin Suomessa, että se ei ole kestävä ratkaisu myöskään. Ja työttömyydestä veikkaan, että aika monella työttömällä on sellainen tunne, että heitä kohdellaan kuin B-luokan kansalaisia, että mun mielestä ei näin, että siitä porkkanaa vaan sinne. Kyllä. Ja just tämä, kun me puhuttiin vähän talouspuolta, niin kun sekin on mahdollista, meillä on mahdollisuus oikeasti täällä, että me kaikki pärjätään, meillä on kaikilla niin kuin mielekästä tekemistä ja työtä, kun vaan muutetaan taas sieltä se ongelman ydin, niin ei meillä ole ongelmaa. Tämänkään asian kanssa sitten. Miten sitten, kun nämä kaikki työttömyydet sun muut, niin nämäkin selkeästi sitten vaikuttaa niin kuin ihmisen henkiseen tilaan ja Suomessa sitten on niin kuin tämä alkoholikin aikamoinen niin kuin erikoisuus, niin mitä mieltä te olette tämän suomalaisesta päihdepolitiikasta sitten? Sekin liittyy aika oleellisesti tähän terveyteen. Niin. Alkoholikulttuurista. No mulla on kokemusta Minnesota-hoidosta niin kuin siis sukulaisen kautta. Ja se on ainoita hoitoja, joissa niin kuin paranemisprosentit on ihan huikeita, semmoinen 60-70%. Millainen on Minnesota-hoito? Se on tullut aikoinaan Amerikasta ja niitä on Lapualla on yksi tämmöinen, se on aika kallis hoito, koska se on yksityinen. Mutta siellä niin kun se on aivan päihteetön, siellä ei saa syödä lääkkeitä, ei käyttää edes partavettä, ei mitään tämmöistä. Se on ihan ehdoton, se käydään niin kun tosi vahvasti terapiaa. Ja se on äärettömän, mä en niin kun nähnyt niin paljon hyviä tuloksia sieltä niin kun ihan lähipiirissäni. Että siinä mielessä niin tämmöset, niin kuin, näihin pitäisi panostaa enemmän, koska silloin me saadaan nämä alkoholin suurkuluttajat pois niin kuin, tuolta
työ, siis sillä tavalla, että niitä ei ole enää. Mutta on työelämässä tavalliset toimitusjohtajat, se oli niin kuin, ei ne ole niitä rantojen ihmisiä, ne on tavallisia ihmisiä, jotka käyttää alkoholia liikaa. Ja esimerkiksi tuolla tuli semmoinen, että milloin on alkoholin suurkuluttaja? Sitä ei voi edes niin kuin alkoholin määrissä mitata, vaan se mitataan sillä, että kuinka, miten omaiset ja läheiset suhtautuu. Jos sieltä tulee, niin kuin, jos minä olisin alkoholisti ja mun läheiset alkaisi valittaa mulle, että sä nyt juot liikaa tai joku mulle sanois, mä oon silloin jo käytän alkoholia liikaa. Ja tää on semmoinen niin kuin, semmoinen mittari, että sitä ei voi niin kuin, että okei, että mä saan nyt ottaa sen 7 annosta viikossa. Mä en usko tähän taas, että niin, vaan se, että kun se rupeaa häiritteen läheisten elämää, niin silloin se on jo ongelma. Mä oon kuullut kans hyviä tosta Minnesota-hoidosta. Se on kans, en ole perehtynyt sen tarkemmin, mutta oon kuullut siitä nimenä. Ja Suomessahan on jännä kyllä tää historia, että miten me suhtaudutaan alkoholiin ylipäätään, päihteisiin ja tää tämmönen holhousyhteiskunta. Mä en usko, että ensinnäkään se auttaa siinä mielessä asiaa, että sitten jäät lähdetään kiristämään alkoholin saatavuutta ja muuta. Kyllä se aina kaikki ne lähtee täältä itsestä ja omasta hyvinvoinnista. Ja en muista ihan tarkkaan nyt, mutta taisi olla Portugalissa, niin mun mielestä siellä oli varsinkin niin kuin huumeiden kanssa, niin lähdettiinkin ihan uudella kulmalla taas lähestyä ongelmaa. Eli siellä poistettiin tämä käyttäjien kriminalisointi ja lähdettiinkin sitten tarjoamaan enemmän apua heille. He sai niin kuin hoitaa sitä oikeasti sit heidän, mikä sen addiktion aiheuttaa. Se on tunne elämässä monesti niin, se ongelma kyllä, siellä. Kyllä, että lähdetään hoitaa sitä taas sitä ongelman ydintä, eikä sitä oiretta. Ja sitten siellä panostettiin muutenkin siihen, että he pääsee paremmin tänne niin kuin yhteiskuntaan taas mukaan ja siihen sosiaaliseen puoleen. Niin siellähän tuli ihan huikeita tuloksia siitä. Se on aihe kyllä, mitä niin kuin ihan ehdottomasti pitäisi taas tutkia ja miettiä ja soveltaa Suomeen jollain osin. Mäkin kun aloitin oman alkoholin käytön, niin mulla oli siinä niin kuin ympäristössä sekä niin kuin vanhempien kavereiden suunnalta ja mitä nyt kaikkialla ympärillä näki, niin suomalainen alkoholikulttuuri on sitä, että niin kuin, kun otetaan, niin otetaan täysillä, että on se on-off-kulttuuri. Se oli jännä sitten, kun mä lähdin ulkomaille vaihto-oppilaksi tuonne Hollantiin ja oli sitten niin kuin ihmisiä ympäri maailmaa sieltä, niin tähän opiskelut lähtee juhlimaan totta kai, niin sitten mä niin kuin ihan normaaliin samaan kaavaan vedän silleen, että täysillä niin pitkään kuin pysyy pystyssä, niin hyvä. Ja sitten se on aika jännää silleen huomattu, kun muut katsoo silleen, että mitä toi tekee. Ja sitten silleen alkoi itsekin totta kai puntaroimaan omaa käytöstä sitten niin kuin muiden kautta silleen, että miksei muut tee tälleen. Niin kuin, että ei helvetti, että vähän niin kuin, tavallaan niin kuin aika aasi silleen. Niin kuin, että, ja varsinkin, kun silleen Suomessa sallitaan silleen huono käytös, jossa alkoholi vaan vaikutuksen ala, niin siinäkään ei ole mitään järkeä silleen. Kyllä ihminen ihan sama missä kunnossa on, niin kyllä se pitää toimia pää kuitenkin sen verran, että se tietää, mitä se tekee. Ja tuommoinen niin kuin ylenpalttinen juominen loppupeleissä ei sitten mitään älytöntä hyötyä. Että kyllä se hauskin ilta on ollut semmoinen, kun se on pysynyt sopimissa rajoissa. Että tuo niin suomalais alkoholikulttuurissa just pitäisi niin kuin selkeästi tuoda esiin silleen, niin kuin, ei niin kuin sallita sitä huonoa käytöstä, että se ei saa olla niin kuin oikeutus silleen, että kun juodaan paljon, niin käyttäydytään huonosti ja kustaan minne sattuu ja oksennetaan ja haistetaan riittää, että ei. Ja ihan samalla lailla niin kuin työelämässä, niin kyllähän ne ihmiset siellä työpaikalla tietää, että jollakin on ongelma, että siihen pitäisi vaan rohkeasti tarttua, mutta se on todella vaikeaa tarttua jonkun ihmisen niin kuin työkaverin alkoholiongelmaan. Että sekin on taas vaatisi sitä läpinäkyvyyttä sillä puolella, että uskalletaan niin kuin puhua asioista niin kuin ne on, eikä peitellä niin kuin tämmöisiä. Nämä on vaikeita asioita, mutta ei sinäkään peittely auta. Niin, mitä pidempään niitä peitellään, niin sitä suuremmaksi se kasvaa ja sitten se poksahtaa jossakin vaiheessa. Niin. Aina se huonompaa suuntaan menee. Mutta tässä just se niin kuin alkoholivalistus on Suomessa mun mielestä kanssa aivan katollaan. Pitäisi selkeästi tuoda niitä esimerkkejä silleen, niin näin toimii, hommat menee hienosti silleen. Voi totta, mutta tiedät silleen, niin kuin, että annetaan vähän suuntaviivoja silleen siihen, miten kannattaa ottaa. Ja
mielestä käyttäytymistä, just ei sallita sitä voimaa käyttäytymistä. Ja jokaisen pitää kantaa vastuu omasta itsestään, että jos me ruvetaan holhoamaan tässä yhteiskunnassa kaikkia ihmisiä, niin kukaan ei ota sitä vastuuta itsestään. Kyllä. Ihan samalla lailla niin kuin myös koulumaailmassa ja sitten niin kuin tässä alkoholin käytössä, että holhoaminen pois kokonaan. Vastuu omasta itsestään. Niin on, niin on. Ja mieluummin sitä vapautta siinä, eli silloin me opitaan ottaa sitä vastuuta itse, pois niitä rajoituksia enemmän. Tämä nyt vielä liittyy tähän samaan. Me just päästiin tähän niin kuin opetukseen ja lastenkasvatukseen. Mitä mieltä olette meidän opetusjärjestelmästä sitten? No mä itse ajattelen, mulla ei ole lapsia, mutta kyllä mulla mielipide on. Niin ja seurannut sisko ja veljen lapsia. Niin, mutta mun mielestä me ollaan kaikki yksilöitä. Meillä on erilainen tapa oppia. Ja miten niin kuin se lapsi voitaisiin ottaa huomioon, että meillä on erilaiset tavat oppia? Miten me saataisiin semmoisia ryhmiä aikaisemmin, että toiset oppii lukemalla, toiset tekemällä? Ja miten me löydetään se vahvuus siitä lapsesta? Että mikä on hänen vahvuutensa? Ja kun hän löytää jo nuorena sen oman vahvuutensa, niin hän löytää myös työelämässä sen oman vahvuutensa ja intohimonsa, jolloin meillä ei synny tänne semmoisia, niin kuin, että tehdään väkisin vaan sitä työtä sen rahan takia, vaan me löydetään ne omat vahvuudet jo pienestä pitäen koulumaailman niin kuin avulla. Se olisi aivan mahtavaa. Toi vähän niin kuin kuulostaa tätä Steiner-pedagogiikalta silleen. Steiner-koulussa mennään tuohon suuntaan, että siellä opiskellaan ne pakolliset aineet ja sitten sen jälkeen sitten tuetaan sitä lapsen niin kuin elämänpolkua. Että niin kuin mitä tämä valtavirta koulu sitten on, niin sehän on semmoista niin kuin tiedon syöttöä vaan, että niin kuin opiskelet kokeisiin, saat unohtaa sitten kaiken. Niin. Sillä että niin kuin opetetaan niin kuin tavallaan, että jostakin yläpuolelta tulee auktoriteetti, mikä kertoo, mitä sun pitää ajatella. Ja loppujen lopuksi saat unohtaa kaiken. Eli siellä tehdään semmoisia niin kuin auktoriteettiuskovaisia lampaita tavallaan kasvatetaan. Millä just sitä, mistä sitten on seiroista tälleen, kun elämältä katoaa se henkinen hyvinvointipohja, niin siitä just on tätä niin päihden riippuvuutta sun muuta. Kyllä tämä niin kuin systeemi niin kuin kaipasi niin, kuin niin juurista myöten tämmöistä niin kuin hyvää uudistamista. Kyllä, kyllä. Liikaa samaa mieltä. Mä oon vähän liikaa yhdessä muotissa. Yritetään nyt niin kuin tavallaan kaikki tuupata sen koulutusjärjestelmän läpi. Näen mä siellä nyt, kun omia lapsia seuraan, näen mä paljon positiivistakin siellä. Ja aivan ihan niin opettajia on sattunut heille, että he on onneksi lähteneet niin kuin purkaa perus niin kuin sitä luokkajärjestystä, että siellä saa lapset hakea esimerkiksi niin kuin fyysisesti paikan, missä on hyvä opiskella, että on se sitten pöydällä tai pöydän alla tai miten vaan, että tämmöinen on tosi positiivista, että tulee enemmän. Mutta just toi, että se pitäisi, niin kuin, jokainen oppii eri tavalla, pitäisi löytää sitten se omat keinot ja näin, että toi on tosi tärkeä, mitä sanoit kyllä. Ja yksi, mistä mä oon huolissani, on sit luokkakoot. Itse ainakin, ja omat lapset aika herkkiä, mä huomaan, että ei välttämättä niin kun tykkää siitä isosta luokasta, siitä hälinästä ja kaikesta. Että kyllä pitäisi taata pienemmät ryhmät, jolloin sit myöskin opettajilla on enemmän mahdollisuutta panostaa ja näin. Että on. Joo, se tuntuu, että niin kun on tämmösiä erityislapsia erityistarpeilla kanssa koko aika enemmän. Heille pitäisi kanssa tarjolla erityisopetusta sitten. Kyllä. Koko luokan ei pidä mennä sen erityislapsen ehdoilla. Ennemmin tuetaan se erityislapsi sillä, että hän pääsee siihen normaaliin luokkaopetukseen mukaan, kun että koko luokka menee sitten erityislapsen tarpeiden mukaan. Selkeästi niin kuin tämäkin kanssa resursseista. Ja siihen rahaan linkitettävissä, että helposti olisi korjattavissa, jos vaan löytyisi yhteiskunnallista kautta poliittista tahtoa. Kyllä, kyllä. Ja musta tosi sääli, että esimerkiksi meidän paikkakunnalla niin just laitettiin muutama pieni kyläkoulu kiinni ja sit lyödään niin kuin lapset ahtaisiin tiloihin ja isoihin ryhmiin. Että kun se suuntaus pitäisi nimenomaan olla just toisinpäin, että pienempiä ryhmiä ja inhimillisempää opetusta. Jos me sitten siirrytään niin kuin käsittelemään maataloutta, niin mitäs mieltä Suomen maatalouden, niin kun, että se kumminkin niin liittyy sille helposti tälle itsekin, kun elää sille kaupungissa täällä Helsingissä, niin luulee, että koko Suomi on tämä pelkkä kaupunki tässä, näin, että kaikki tulee tänne automaattisesti jostain, mutta eihän se sitten todennäköisesti kyllä jostakin tulee, mutta silleen, niin kuin, no mä itse olen, kun Suomessa on suuri osa maaseutua, niin mitä mieltä olette maaseudulla? No mä oon itse luomuruuan syöjä ja haluaisin, niin kuin nythän mä kuulin hyvän uutisen, oliko se Irlanti vai missä
tehtiin se, että siellä kaikki aletaan tuottaa luomuna. Joku tämmöinen oli, että jossakin, että koko maatalous siirtyy luomuun. Ja no. Kyllä mä, niin kun mä ajattelen tällä tavalla, koska mä haluan syödä puhdasta ruokaa, ja, joka on ravintorikasta ja se on tehty niin kun, annettu kasvaa rauhassa ja ilman torjunta-aineita. Tämmöistä, että kyllähän me ennenkin pärjättiin, että ja sitä ruokaa oli riittävästi ja viljaa riittävästi. Mä en tiedä sitten, että mikä tässä, niin kun, että ne on vaan niin kun isot, niissäkin on laajennettu niin kun isoihin maataloustuotantojuttuihin, ja silloin, kun se on iso, niin sen pitää tuottaa älyttömästi. Ja sitten nämä kaikki pientuottajat on kadonnut kohta. Mm. Jos emme jotain tehdä, että meillä olisi kaikilla vaikka takapihalla perunamaa. Maatalous on tosi iso aihealue, se kattaa tosi paljon. Siinä on no yksi, mikä mulle heti tulee mieleen, niin tuottajathan ei tällä hetkellä saa kunnon palkkaa omasta työstään, mikä on tosi hullua, koska he tuottaa meille ravintoa, jota ilman me ei eletä. Et käsittämätöntä. Ja sitten just se, että kun on pakko tuottaa niin tehokkaasti kuin mahdollista, niin silloin me käytetään just tämmöisiä lannoitteita muuta, jotka köyhdyttää meidän maaperää. Se ravinto ei ole niin ravintorikasta. Jälleen kerran se on taas pois meidän terveydestä. Ja pitkällä aikavälillä, jos me köyhdytetään meidän maa, niin tämähän on ikävä kierre. Et siellä on tosi paljon. Et ilman muuta meidän pitäisi saada tuottajien pitää pienet tilat, niiden pitää saada kunnon palkka. Meidän pitää tuottaa puhtaampaa, ravintorikkaampaa ruokaa. Niin kuin, siinä vaiheessa, kun Suomi ottaa sitä oman rahapolitiikan omaan hallituunsa, niin sitten me voitaisiin selkeästi keskittää niitä varoja sinne, minne sitä tarvitaan. Ja se olisi just tämmöinen niin omavaraisuuden edistäminen ja mahdollisimman luonnonmukaiseen suuntaan kanssa. Olisi semmoista niin kuin puhdasta, terveellistä ruokaa silleen. Se selkeästi heijastuu meidän omaa terveyttä, että se mitä me syödään. Ja muutenkin se olisi niin kuin meidän kansantaloudellisesti niin kuin tosi tärkeää, että me itse tuotettaisiin oma ruokamme, että me rahdattaisiin sitä niin kuin merten takaa. Siinäkään ei niin kuin mitään järkeä ole. Ja sitten tähän liittyy varmasti tähän maatalouteen myös eläinten kohtelu, että niin miten eläimiä kohdellaan siellä. Siellä itse en kyllä enää syö, niin lihaa eikä kanaakaan, koska mutta niin, se on jokaisen oma henkilökohtainen valinta. Että niin. Mä oon samaa mieltä, että niin kanaikaa kun lihaa tuotetaan ravinnoksi, niin se pitää tuottaa eettisesti ja hyvin. Että se ei, vaikka Suomessa olot vielä saattaisi ollakin paljon paremmat kuin ehkä johonkin muualle, kun verrataan, mutta silti Suomessakaan se tilanne ei ole niin hyvä sen eläimen kannalta, kun sen pitäisi olla. Että sieltä puuttuu kyllä. Kyllä sitä inhimillistä kohtelua sieltä ihan ehdottomasti. Jos ihan kauheat katsoa silleen tämmöistä tuotantoeläimen elinkaartaa, että musta se, kun se eläimenkin elämä pitäisi olla niin kuin elämän arvosta, mutta nyt se niin kuin antibiootilla pumpataan silleen, että sekin voi niin kuin elää mahdollisimman pienessä tilassa, että jos tulee sairauksia, niin vaan lisää lääkettä. Se on meissä ihmisissä niin, sitten. Me ei ole ollenkaan semmoista niin kuin omassa elinympäristössä, eikä saa niin kuin omaa ravintoonsa, niin kanatkin ne kasvatetaan niin kuin ihan supervauhtia siihen teurastusikään sille, että syötetään ja niin kuin aivan vääriä aineita, rehuja, ja mitkä vaan niin kuin saa ne kasvamaan mahdollisimman nopeasti sille, että jalkojen kehitys pysyy perässä ja luut menee poikki. Tästä tuli, mulla on naapurissa niin rouva, jolla on kalkkunoita ja kanoja siinä takapihalla. Se on laittanut ne lämmityssysteemit ja kaikki ne saa olla siinä niin kuin ihan tavallisen omakotitalon pihassa. Ja hän myös itse teurastaa. Joo. Se on muuten yksi ongelma kanssa. Säkin puhut, että kaupunkilaisena, niin mä veikkaan, että ollaan vieraannuttu oikeasti siitä, että mistä meidän ravinto tulee. Että se on monille lapsille esimerkiksi, niin se on aika vieras asia. Toi, että kun ennen just kasvatettiin itse, teurastettiin itse, se oli ihan erilaista. Sitä tuoretta. Ruokaa, tuoretta. Sitä arvostettiin varmasti sitä ruokaa, että semmoista niin kuin hävikkiäkään ei ehkä senkään puolesta ole ollut samalla tavalla, että siinä on monta. Ja sitten mä mietin sitä, että ihan viljelylajikkeissa, nythän me ollaan hyvin tämmöinen vilja, maitopainotteinen, tämä meidän maatalous. Ja tänä päivänä nyt sitten, kun terveydestä puhutaan, niin kyllä meidän pitäisi tutkia myöskin uusia vaihtoehtoja.
että lähteä miettimään uusia lajikkeita, pitää säilyttää sitä omavaraisuutta ihan ehdottomasti, se on tosi tärkeää. Me ollaan siitä nyt taas niin kuin livuttu aika kauas. Ja just se, että mitä lajikkeet me tuotetaan täällä. Niin kuin nämä valtion ravitsemussuositukset on niin kuin ohjaa olemassa niin kuin valtion virallistimia laillisia ravintoterapeutteja. Just kävin yhden tämmöisen luennolla, niin kuin tämän työpaikalla oli viime viikolla. Tosi viehättävä persoona, mutta mun mielestä hänkin on niin kuin todella paljon semmoisen niin kuin ylhäältä opetetun tiedon varassa. Että painotti justiinsa, että miten maito on tärkeää, että miten siitä saa sitten niin kuin kalsium, mikä on luustolle hyväksi. Sitten mä kanssa niin kuin kysyin, että no miten se on mahdollista, kun Suomessa juodaan eniten maitoa koko maailmassa, että täällä on selkeästi eniten osteoporoosia. Niin hänen vastaus oli, että todella hyvä kysymys ja tuohon en tiedä vastausta. Silleen niin kuin, että miten voi suositella niin kuin asioita, jos on niin kuin selkeä ristiriita silleen niin kuin käytännön tasolla. Aivan. Sama juttu lisäaineista, ne on niin kuin selkeästi osoitettu, että niissä niin moni henkilö pääsee allergioista eroon, kun alkaa niin kuin leikkaamaan lisäaineita, pääsee muista sairauksista. Nyt niin kuin vaan todetaan, että lisäaineet on täysin turvallisia, koska ne on testattu tämmöisellä adiarvolla. Ja sitten kun taas tutustuu, mikä on adiarvo, niin se vaan niin kuin, siinä mitataan niin kuin yhden tietyn kemikaalin vaikutuksia, mutta ei ollenkaan niin kuin pitkäaikaisvaikutuksia tai ristikkäisvaikutuksia muista kemikaaleista. Aivan. Pienessä taas kaikki. Mutta se taas palvelee lääketeollisuuden intressejä. Ja niin lääketeollisuus ja ruokateollisuus, niin siellä on hyvin paljon samoja omistavia tahoja. Ja sitten jotenkin, tuossa kun puhuttiin just siitä, että pitäisi kuulla monipuolisemmin eri asiantuntijoita, niin ravitsemussuosituksessa varsinkin, että hyvin suppeasti tulee sieltä tietyt asiantuntijat aina meille sitten kommentoimassa, että vaikka tulisi jo muualta maailmalta niin uutta tietoa, esimerkiksi rasvoista, että kovat rasvat ei ole niin haitallisia, niin edelleen meillä jaksetaan tätä margariinikulttuuria vaan niin kuin toitottaa, että vaikka ei ole mitään tieteellistä perustetta. Ja sitten heiltä jos kysytään perusteita, niin he kuitenkaan toimita näitä. Että se on tosi huolestuttavaa. No, tuommoisessa syömisessäkin kannattaisi aina niin kuin sitä tervettä järkeä käyttää, että syö monipuolisesti ja kaiken näköistä ilman lisäaineita. Niin kuin mä aina katson, että mä en halua syödä lisäaineita. Mä teen paljon kasviksista ja siis tämmöisistä niin kuin perustarvikkeista niin kuin ruoka niin, että kyllä. Ja sieltä saa kuule kasvisruoastakin tosi maittavaa käyttää mausteita. Kyllä, sen vaan huomannut kanssa. Kyllä. Meillä on kanssa niin kuin liha tippunut tosi vähin meidän perheessä verrattuna sitä, että mitä se oli muutama vuosi sitten niin kuin melkein joka päivä. Tämä ylenpalttinen lihansyöminenhän se on niin kuin tosi suuri ongelma kanssa meidän yhteiskunnassa. Karjaa varten niin kuin koko ajan niin kuin kaadetaan metsiä, peltopinta-aloja. Saada niin kuin tuotettua rehua karjalle ja nehän syö niin kuin ihan valtavat määrät niin kuin rehua, jotta me saadaan pieni määrä lihaa. Ei näin. Ja kumminkin se liha kanssa syötyä, niin se niin kuin koko ajan nostaa elimistön niin kuin happamuutta, mikä edes ottaa sairauksia. Sitten kun ollaan puhuttu paljon tästä niin kuin materiaalisesta maailmasta tai materialistista maailmankatsomuksesta, niin sitten on tämä sydän ja henkinen puoli. Niin mitäs olette mieltä niin kuin uskonnoista ja vaikka tästä uskonnon vapaudesta, kun se on tapetilla? Niin... No, kyllä mä niin kuin ajattelen sillä tavalla, että jokaisella on oikeus ajatella mitä haluaa. Ja se, että niin jos puhutaan eri uskonnoista, niin mun näkemykseni on se, että nämä uskonnothan on ihmisten keksimiä niin kuin tämmöisiä organisaatioita. Kristinusko, helluntalaisuus, kaikki tämmöinen, mutta minun sydämessäni niin kaikki on sama. Et mä näen sen ihan samana asiana, että se on vaan ihmisten keksimää uskonto. Et sä voit uskoa ihan mihin sä haluat ja vapaus pitää olla uskoa, mutta kaikki on samassa. Mulle se on kaikki samaa. Tämä on aika tämmöinen monitahoinen kysymys. Kyllä tätä voisi ruotia vaikka kokonaisen päivän, mutta mä oon samaa mieltä. Jokainen uskoo mikä itsestä hyvältä tuntuu. Ja siinä mielessä mä oon samaa mieltä, että ehkä musta jokaisen uskonnon taustalla on yksi ja sama asia. Mun mielestä kaikki suuret opettajat, on se sitten ollut Jeesus tai Buddha, on opettanut rakkautta. Joo. Ne on opettanut toisesta huolehtimista ja vähäosasten huolehtimista, eikö vaan?
pömpätellä. Näin mä tämän täällä. No, niin minäkin. Joo. Ja samaa mieltä vähän siinä, että helposti uskonnot on ollut sit semmoista, just niin kuin sanot, organisaatio, että se on ollut tietyllä tavalla taas vähän niin kuin ihmisten hallinnointia, kontrollointia. Ja varsinkin kun ajatellaan, että minkälainen niin kuin kristinuskokin on ollut esimerkiksi aikaisemmin, että taas sillä pelottelulla, syyttelyllä, sä joudut helvettiin ja näin tällaista. Kun oikeasti mä uskon, että se on enemmän sit positiivisuutta, että tehdä toiselle hyvää, on se armo ja just tämä, että näin mä niin kuin tänään. Kyllä. Mulla on kanssa niin kuin, no vikat tai sille eka reilusti yli 30 vuotta, niin meni sille niin kuin selkeästi sitä ateistista polkua, että elämällä ei ole mitään suurta tarkoitusta, että täällä vaan ollaan. Nyt on sitten pikkuhiljaa alkanut kelailla sinne, että okei, ehkä täällä on silleen jonkinlainen tarkoitus, että just näistä uskonnoista, että olen täysin samaa mieltä, että niin kuin myös kaikilla on se niin kuin sama lähtökohta kaikille uskonnoilla, se pyhä sanoma sillä, että ihmiset on välinen veljeys ja hyvät aikomukset toisia kohtaan. Ja tämä niin kuin sanoma on tullut aina niin kuin puhtaana sieltä jollekin niin kuin tämmöiselle profeetoille, Jeesukselle, Buddhalle, Muhammedille, kenet onkaan tullut. Mutta sitten kun näiden seurat on alkanut pukemaan tätä niin kuin henkistä sanomaa uskonnon vaatteisiin, niin siinä se on sitten pikkuhiljaa alkanut korruptoitumaan ja on muuttunut helposti tuohon ihmisten hallinnan suuntaan. Että on niin kuin joitakin selkeitä uskonnon suuntauksia, mitkä on niin kuin tosi hakoteilla silleen, niin kuin mitä niin kuin sanoo edustavansa. Et niin kuin, nyt just hyvänä esimerkkinä, kun Helsinki on kaavallut suurmoskeijaa, niin ne rahoittajatahot on, niin kuin, tulee tuolta niin kuin Lähi-idän maista silleen niinku Saudi-Arabia, Kuwait ja Kataria. Ja siellä on niinku tämmöinen islamin suuntaus, mikä mun mielestä ei enää islami ollenkaan, koska oli niin kaukana niinku alkuperäisestä niinku puhtaasta pyhästä sanomasta. Ja tämmöinen wahhabismi siellä niinku, mikä on heidän valtauskonto. Ja se on tosi naisia ja niinku muita ihmisiä kuin heidän uskontolahkoon niinku kuuluva, niin eriarvoistavaa. Tosi suvaitsematon uskonto. Et mun mielestä niin kun suvaitsevuuden nimissä ei pidä hyväksyä suvaitsemattomuutta. Et pitäisi olla niin kun aika tarkka sillä, että niin et ei niin kun, vaan koska niin kun ihminen edustaa jotakin uskontoa, niin ei pidä sanoa sillä, että kaikki uskonnot ovat yhtä tärkeitä. Ei sillä. Ollaan varovaisia. Kumminkin niin kuin, no, kaikki ihmiset samanarvoisia. Kyllä. Ja no, päästiin vähän tähän henkisten asioiden parille, niin oletteko tutustunut tämmöiseen jälleen syntymiseen karman käsitteisiin? Oletteko mitä mieltä? No, kyllä mä itse henkilökohtaisesti mä oon käynyt semmoisena hypnologilla ja hän niin kuin regressio kautta niin kuin on tiedän, että mulla on ollut entisiä elämiä ja ajattelen tällä tavalla. Tietenkään en tuputa sitä kellekään niitä vaihtoehtoja, mutta se mitä mä koen, niin ne on mun kokemuksia ja mä ainakin olen löytänyt semmoisia niin kuin oivalluksia sitä kautta, niin kuin, että miksi mä tässä elämässä käyttäydyn määrätyllä tavalla. Että ne löytyy niitä vastauksia niin kuin myös sieltä muualta. Että tietysti nämä on tämmöisiä arkoja aiheita. Mutta niin mä haluan olla itselleni rehellinen, mitä minä ajattelen, miltä minusta tuntuu. Ja näen, että meillä on suurempi merkitys, kun puhutaan vanhoista sieluista. Niin mä koen sen sillä tavalla, että ne on niitä, jotka on käynyt täällä useita kertoja. Ihan sama kuin joku Jeesus, niin hän oli jo niin valaistunut ihminen jollakin tavalla. Että tää on se mun näkemys. Että niin, mutta tosiaan jokaisella on oma päätäntävalta siitä, mihin uskoo ja mihin ei. Joo, mä uskon kans jälleen syntymiseen ja karmaan ja sallin jälleen kaikille muille sit sen vapauden uskoa tai olla uskomatta niihin asioihin. Ja oikeastaan musta tässä kohtaa ehkä hyvä nostaa sekin esiin, että kristallipuolueen pohjaa nimenomaan just henkisiin ja eettisiin arvoihin, ei hengellisiin, vaan henkisiin. Ja se takaa sen semmoisen vapauden just kaikille, että sä valitset sen oman näkemyksesi ja oman suuntautumisen. Ja
Ja mulle se henkisyys tarkoittaa sitä, että mä haluan ennen kaikkea tehdä töitä itteni kanssa. Että mä haluan katsoa peiliin ja kehittyä. Ja no tavallaan se liittyy ehkä siihen jälleen syntymiseen ja karmaankin. Että kun mä kehityn itteni kanssa ja näin, niin joko mä synnyn sitten uudestaan tai tulen sitten tekemään, korjaamaan ehkä niitä asioita, mitä mä oon tässä elämässä tehnyt väärin. Mutta oli se totta tai ei, niin joka tapauksessa musta tärkeää on se, että me tehdään nyt töitä itsemme kanssa. Sillä tavalla me myöskin muutetaan sitten tätä maailmaa parempaa suuntaan. Ja se oli jänskä, miten teidän sulle tuli automaattisesti silleen, että sanoit, että minä uskon jälleen syntymässä, sanoit, että minä tiedän jälleen syntyneeni. Että se oli jo niin kuin uskosta muuttunut tiedon. Se oli hyvin hauska. Mutta tämäkin on niin kuin hauska silleen, kun miettii tälleen kulttuuriselta tavalta. Silleen, niin kuin, että se oli niin kuin Konstantinopolin kirkolliskokous vuonna 1553, missä kristinuskosta pudotettiin pois tämä jälleensyntymisteoria, jälleensyntymisoppia. Että jollei tätä oltaisi tehty, niin se olisi meidän kulttuurissa täysin normaalia, että me niin kuin ajateltaisiin, että me jälleen synnytään. Ja tätä kun on miten tutkittu, että minkä takia se pudotettiin pois, niin oli selkeästi, että ihmisten hallitseminen. Että jos ihmiset niin kuin tietäisi silleen tämän karman käsitteen, että jos mä nyt tässä elämässä teen tosi väärin toisia kohtaan, niin seuraavassa elämässä niin osat voi vaihtua ja voi hyvinkin vaihtua. Silloin joutuu itse olemaan siinä sorretussa asemassa. Et jos taisi niinku selkeästi sisäistetty tämä niinku karmanin jälleen syntymisen käsite, niin niinku on paljon todistusaineistoa, niin ihmiset niinku selkeästi niinku joutuisi vähän kelailemaan sillä niinku paremmin, että kannattaako tässä nyt riistää toisia niin paljon. Tuo jälleen syntyminen siitäkin on niinku tosi paljon todistettuja tapauksia. Jotkut sanotaan, että tänne synnytään unohduksen verhon kautta, mutta sitten niinku jotkut lapset kuitenkin ja aikuiset niinku muistaa niitä edellisiä elämiä. Ja sitten kun lapset on kasvanut perheessä vähän isommiksi, ja kun osaa puhua ja kommunikoida, niin väittää sille, että mä oon ollut edellisessä elämässä ja se ja se ja se. Ja sitten nämä vanhemmat lähtee tutkimaan sitä tapausta ja sitten kaikki pitää paikkansa, mitä lapsi on sanonut sille. No mulla oli yksi rouva sanoa, että hänen lapsensa, ennen kuin hän meni kouluun, niin aina kun oli syntymäpäivä, niin se sanoi äidilleen, että mä, silloin kun mä olin taivaassa, niin mä valittiin sunt. Ja se sanoi aina pikku, joka vuosi aina äidilleen, että mä oon valinnut sunt. Ja niin mutta sitten kun hän meni kouluun ja alkoi erilainen elämä, niin hän unohti tämän, mitä hän aina äidilleen sanoi. Mutta nämä on tämmöisiä, että mitä näistä nyt ajatellaan, että jokainen saa ajatella mitä haluaa sitten kuitenkin. Kyllä mä ainakin koen, että semmoinen tutustuminen näihin henkisiin asioihin, se on tuonut ihan valtavasti rikkautta omaa elämää. En mä tiedä, näkyykö se ehkä ystäville ja perheelle ulospäin, mutta ainakin on tullut sitä semmoista tosi syvää rauhaa itselle ja semmoista varmuutta ja uskoa tähän elämään. Ja, et se on musta mahtavaa. Me voidaan vaikuttaa. Joo, mäkin olen niinku tutustunut nyt noihin kaikenlaisiin energiahoitoihin. Ja yksi, mikä niinku tosi niinku selkeästi nousee esiin, on tämmöinen auratransformaatiohoito. Siinä niin kuin ihmisen aurarakenne päivitetään tämmöiseen uuteen aikakauteen. Alkuun aura päivittyy hetkessä, mutta sitten se alkaa pikkuhiljaa niin kuin kanssa kroppa niin kuin imemään tuommoista uutta tietoisuutta. Niin se on ollut nyt kiva huomata silleen, vika pari kuukautta ainakin. Ne on niin kuin joka päivä silleen, että elämän parasta aikaa. Silleen, että tosi hauska elää tässä. Tosi vahva usko tulevaisuutta, että tässä niin alkaa hienot ajat. No me eletään nyt semmoista mun mielestä oikein suuria muutoksen aikoja. Ja mäkin tunnen ton, että kuinka ihanaa on olla täällä niin kuin vaikuttamassa tässä ajassa. Ja ne kaikki muutokset, niin ne voi aluksi vaikuttaa, että, ne on niin kuin, että kaikki negatiivisuus niin kuin tässä tulee pintaan. Mutta sehän pitää tulla pintaan, että se voidaan muuttaa sitten niin kuin semmoiseksi toimivaksi ja hyväksi energiaksi, jolla päästään eteenpäin. Että hieno olla täällä tässä ajassa ja vaikuttaa asioihin. Me tässä päästään just nätisti tähän, ettei syytetä ketään, miksi se johtuu. Kun me eletään täällä maapallon, tää on tämmöistä dualismia sille niin kuin vähän vastakkain asetettuna. Sanotaan, että ilman yläpuolta ei olisi olemassa alapuolta, ilman hyvää ei olisi pahaa. Ja että on niin kuin valittu silleen tuolta tuommoista niin kuin elämänpolut kuljettaviksi. Että, niin kuin, että jotkut on tehnyt sen valinnan jo silleen, niin kuin, että he tavallaan on pahoja henkilöitä, niitä, jotka riistää silleen. Vaan että me pystyttäisiin oppimaan me muut sitten niin kuin sitä kautta silleen.
Ja. Mutta nyt just meidän pitää sitten niinku vähän herätellä toisiin silleen, että okei, nyt me ollaan niinku opittu nämä jutut jo, että et enää me ei tarvita silleen niinku tuota oppimista tai riistämistä ja tällaista. Et nyt me voidaan säilyttää tietoisuus se, että mitä se on silleen niinku tämmöinen vastakkain asettuu. Mutta kumminkin niinku älyttää silleen, että hetkinen, et niinku me ollaan kumminkin tätä yhtä ja samaa, niinku, että tämä yksäistieto kun herää, niin tulee aika netit ajat sitten. Kyllä. Hyvä fiilis. Joo. Hyvä meininki. Kyllä. Joo. Tästä tuli. No millaisena te näette tulevaisuuden sitten? No, tuli varmaan aika selkeästi esille, että ei ole pelkoja kauheasti. No sanotaan sillä tavalla, että kyllä se saattaa vaikuttaa tämän maailman kaaoksessa joidenkin mielestä, mutta musta tuntuu, että mä ainakin niin kun elän niin semmoista, että mä en ota sitä itteeni, vaan mä yritän niin kuin olla positiivinen ja iloinen ja nauttia tästä hetkestä ja elämästä. Olla niin kuin itse onnellinen, koska silloin mä annan sitä muille. Ja silloin kun mä annan muille sitä onnellisuutta ja rakkautta ja iloa, mikä musta on, niin se tarttuu. Mä uskon näin ja sitä kautta muukin ihmiset, ehkä se muutos tapahtuu tavalla tai toisella, ja periaatteessa meillähän on nyt vähiten sotia, mitä koskaan maailmanhistoriassa on ollut. Ja niin mä luulen, että kaikki tulee menee hyvin. Mä uskon niin kuin valosaan tulevaisuuteen ja onnellisuuteen, ja me ihmiset niin kuin aletaan puhaltaa yhteiseen hiileen. Mulla on ihan sama, että mä uskon nyt kans siihen, että nyt nostetaan se kaikki negatiivinen ja se esiin. Jos jotain ihmistä ahdistaa tämä aika, niin mä pyydän, että ettikää tietoa runsaammin ja eri lähteistä. Se tuo varmasti sitä lohtua ja tietoa siitä, että nyt nostetaan ongelmat esiin, sitten lähdetään korjaamaan niitä, ja meillä on tosiaankin niin kuin hyvät ajat koittaa kyllä sen jälkeen. Että kyllä mä näen niin kuin erittäin kans positiivisena tulevaisuuden. En tiedä, kauan siihen menee, mutta toivotaan, että nopeasti päästään nauttimaan sitten ja saadaan meidän lapsille hyvät olot. Tähän voi kertoa semmoisen makean jutun tämmöistä tietoisuustieteestä silleen, että mitä justiin se jokaisesta muutos lähtee selkeästi henkilökohtaisesta hyvinvoinnista, mutta sitten se voi niin yhtäkkiä pärähtää niin joka suuntaan levitä silleen, kun se on yksi antenni ja sitten se levittää joka suuntaan. On tämmöinen sadan apinan teoria ja se tehtiin jossakin Tyydenmeren saarilla silleen, apinoilla oli niin jotakin syötävää, sanotaan vaikka, että omena, kuorittu omena, ja sitten se haudattiin niin hiekan sisään. Ja ei ne pystynyt sitä syömään sitten, niin kun se oli niin hiekkaista, niin aina heivas sen pois sillä, ettei syö. Sitten se omena sitten pestiin se omena, ja se näytettiin yhdelle apinalle. Ja sitten kun muut näki tätä näin, sitten omenahan saa syötyä, kun sen pesee. Niin no se sitten se tieto alkoi levitä siellä saarella. Sillä ei siinä mitattiin sitä vähän, niin kuin, että miten tai. Mutta sitten huomattiin, että se selkeästi niinku monen kilometrin päässä on 10 kilometriä vai mitä mantereella tai toisella saarella, niin tehtiin tämmöistä samaa testiä sitten. Niin se huomattiin silleen, että okei, se tieto siirtyi niinku tämmöisen niinku eetterin välityksellä tai lähdekentän välityksellä niin toisille apinoille sillä, että tämmöinen niinku herääminen, kun saadaan vaan semmoinen kriittinen massa herätettyä tämmöiseen sydän tietoisuuteen tai hyvän ajamiseen, missä yhtäkkiä niinku kaikilla niinku pamahtaa silleen. Mielenkiintoisia aikoja. Kyllä. Ja musta sekin on tärkeä muistaa, että jokainen siinä omassa elämässä, omassa työssä voi tehdä just niitä muutoksia. Että on se sitten Ylen toimittaja, joka lähtee kävelemään ja nostaa sillä tavalla ne asiat esiin. Tai mikä tahansa, mitä me ikinä tehdään, toimitaan, kenen kanssa ollaan tekemisissä. Jokainen voi vaikuttaa. Jokainen teko on tosi tärkeä. Ei pidä koskaan vähätellä sitä omaa merkitystä. Että kyllä. Et se on just se, kuuntele niitä omia tunteita, ei silleen kalaille järjellä, miltä tämä nyt näyttää muista, silleen, että onko tämä järkevää, vai miltä itse tuntuu. Uskaltaa, ihmisten pitäisi uskaltaa olla sitä, mitä ne on. Nimenomaan, toi on just se. Että se uskallus siitä, että minä olen minä, ja se myös tarkoittaa vastuuta. Kyllä. Että olen vastuussa siitä, mitä sanon, mitä teen, mutta olen kuitenkin minä. Näinhän se menee. Aika paljon just tänä päivänä me siirretään sitä vastuuta ulkopuolelle, on se sitten meidän terveydestä tai on se mistä hyvänsä, niin. Mutta just toi, uskalletaan tehdä, olla sitä mitä me ollaan, mutta sitten kannetaan myös itse vastuu omasta hyvinvoinnista ja
läheisestä myös. Olisiko se tässä? Niin, tuossa jäi vielä paljon kysyttävää, mutta sitten tämä nyt on niin hyvässä vaiheessa, niin että oli. Tämä on kyllä, niin kuin, olisi vähän hölmö jatkaa. Niin olisi. Niin. Mä mietin ihan samaa, että tuli kyllä niin hyvä lopetus tuohon, mutta olisi ollut niin ihana käydä noin.